hyvinvoinnin jälkeen paneelikeskustelua. Minä olen Mikko Kuusi, Aalto Entrepreneurship Societyn puheenjohtaja ja juonnan yhdessä minun kanssani, eli minä olen Heini Vesander, Aalto Entrepreneurship Societyn tiimin aktiivinen jäsen. Ennen kuin me aloitetaan tämä paneeli, niin kerrotaan lyhyesti, mistä Aalto ESS on kyse. Eli Aalto Entrepreneurship Society perustettiin vuonna 2008. Se on opiskelijoiden ja tutkijoiden vetämä yhteisö, jonka tavoitteena on luoda puitteita opiskelijoille ja tutkijoille, perustaa ja rakentaa hienoja, kunnianhimoisia yrityksiä, jotka haluavat valloittaa maailman. Siis toisin sanoen yrityksiä kuten Skype, Spotify, Rovio ja Talvivaara. Tavoitteenamme on, että seuraavan 20 vuoden aikana Suomesta voitaisiin oikeasti rakentaa Pohjois-Euroopan Piilaakso. Mutta siihen on vielä aika paljon matkaa käytävänä. Ilman osaavia yrittäjiä, rahoittajia ja kulttuuria, joka tukee kunnianhimoista kasvuyrittäjää, sitä kaveria, jolla on joku idea ja haluaa tehdä siitä todellisuutta, niin tämä ei tule olemaan mahdollista. Tämän takia järjestämme noin 50 tapahtumaa vuosittain, tuoden yhteen opiskelijoita, tutkijoita, aloittelevia yrittäjiä, kokeneempia sarjayrittäjiä, rahoittajia ja muita, koska yksin on vaikea puurtaa, jos haluaa rakentaa jotakin, josta tulee jonain päivänä kansainvälisestikin menestynyttä. Sen jälkeen, kun Aalto ES perustettiin loppuvuodesta 2008, niin Suomeen on syntynyt yli 10 vastaavanlaista yhteisöä eri korkeakouluihin ja yliopistoihin. Heidän kanssaan jaamme samat tavoitteet, saman filosofian, eli haluamme saada aikaan tämän kulttuurimuutoksen, joka voi viedä sen 20 vuotta, mutta on sen arvoinen. Tämän illan aikana tulemme puhumaan paljon startupeista. Selvyyden vuoksi startupilla tarkoitamme tässä yhteydessä nuorta aloittelevaa yritystä, joka ei välttämättä vielä tuota voittoa, ja sen pääpaino on usein oman tuotteen kehittämisessä. Kasvuyrityksellä tässä yhteydessä tarkoitamme sen sijaan alansa tai kokonsa riippumatta yritystä, joka on kasvanut jonkun määritetyn aikavälin aikana, esimerkiksi liikevaihdoltaan tai henkilöstömäärältään tietyn verran. Eli kun Suomessa usein puhutaan startupeista kasvuyrityksinä, niin joistain startupeista tulee joku päivä kasvuyrityksiä, mutta kaikki startupit eivät ole kasvuyrityksiä. Toisaalta jokainen kasvuyritys on ollut joskus startup. Tämän paneelin tarkoituksena on luoda käsitystä siitä, kuinka kestävälle pohjalle maamme tulevaisuus on rakennettu. McKinseyn 2010 lopussa julkaisema Työtä, tekijöitä ja tuottavuutta raportin mukaan Suomi tarvitsee seuraavan vuoden aikana yli 200 000 työpaikkaa lisää, pelkästään pitääkseen kansantalouden velkaantumisen nykyisellä tasolla. Maamme ikärakenteesta johtuen tämä tarkoittaa, että tarvitsemme yli 300 000 työntekijää lisää. Ilman uusia yrityksiä, jotka kykenevät kansainväliseen kasvuun, näitä lukuja on mahdoton saavuttaa. Global Entrepreneurship Monitor-tutkimuksen mukaan uusista yrityksistä noin 3–5% luo kaikkien uusien yrityksien luomista työpaikoista yli 3/4. Eli kasvuyrityksiin syntyvät maamme työpaikat. Kuitenkin Suomessa uusien yritysten työllistävyys on kehittyneiden maiden alhaisimpia. Eli työtä on vielä paljon tehtävänä. Tarvitsemme lisää kasvuyrityksiä luodaksemme nuo työpaikat tulevan 10 vuoden aikana. Edessämme on suuria haasteita. Tämä ei kuitenkaan ole ensimmäinen kerta, kun meidän suomalaisten on aika puhaltaa yhteen hiileen turvataksemme tulevaisuutemme. Suomi on maailman paras maa. Suomella on kokoonsa nähden uskomaton määrä vahvuuksia ja mahdollisuuksia ratkaista maailman viheliäimpiä globaaleja ongelmia. Todellakin, jos Suomea ei olisi keksitty, pitäisi se nyt keksiä. Ja tämä oli vasta aloitus. Vuonna 2010 lokakuussa julkaistu maabrändityöryhmän Tehtävä Suomelle -raportti alkoi noilla sanoilla. Asenne ratkaisee, ja tämä on se asenne, jota me nyt tarvitsemme. Maastamme on syntynyt hienoja yrityksiä, kuten Nokia, Kone, Stora Enso. Nyt on aika varmistaa, että niitä tulee myös tulevaisuudessa. Erään panelistimme sanoin,
Tarvitsemme kulttuurin, joka rohkaisee perustamaan kunnianhimoisia, kansainvälisiksi syntyviä yrityksiä. Tarvitsemme julkista keskustelua kasvuyrittäjyyden tärkeydestä maallemme sekä keskustelua yrittäjyyden vapaudesta sekä startup-yrityksessä työskentelemisen monipuolisuudesta. Tarvitsemme opiskelijoita, jotka ovat valmiita työskentelemään yrityksissä myös niiden varhaisimmassa vaiheessa. Tarvitsemme Talvivaaran, F-Securen ja Rovion kaltaisia menestystarinoita inspiroimaan ja innostamaan. Tarvitsemme osaavia sijoittajia rahoittamaan sekä ennen kaikkea valtavan määrän startuppeja lisää nostamaan maamme jaloilleen. Aalto Entrepreneurship Society ja lukuisat yhteistyökumppanimme olemme kutsuneet tämän paneelin koolle, koska haluamme aloittaa 20-vuotiset talkoot ennen kuin se on liian myöhäistä. Olemme kutsuneet paneeliin merkittävimmät suomalaiset elinkeinoelämän vaikuttajat, joiden edustamat yritykset ovat vastanneet monien suomalaisten työpaikoista kuluneina vuosina. Lisäksi paikalla ovat nuorempaa sukupolvea edustavat yrittäjät, jotka ovat mukana luomassa huomisen työpaikkoja. Olemme sopineet panelistiemme kanssa, että tulemme sinuttelemaan heitä kaikkia. Keskusteluun voi osallistua koko paneelikeskustelun ajan käyttämällä yhteisöpalvelu Twitteriä. Twitter-viestit ovat näkyvillä takanamme olevalla valkokankaalla. Jos haluatte esittää panelisteillemme kysymyksiä, niin itsekin tulen seuraamaan tässä tätä Twitter-virtaa. Eli jos sieltä tulee mielenkiintoisia kysymyksiä, niin voimme kysyä niitä suoraan panelisteiltamme. Eli kannattaa käyttää älypuhelinta, iPadia tai tietokonetta paneelin aikana. Myöskin Facebook-aikakauden hengessä voitte vapaasti laikata pitämienne kommentteja nostamalla peukun rohkeasti pystyyn. Kokeillaan! Se oli aika laikattu kommentti. Ja paneelin jälkeen olette kaikki tervetulleita jatkamaan keskustelua salin ulkopuolisella piazza-aukiolla. Mutta olemme puhuneet tarpeeksi. Ennemmittä puheitta siis annetaan keskustelun alkaa. Panelistit, olkaa hyvä. Me pidämme nyt lyhyen esittelykierroksen kaikista panelisteistamme. Eli Ville Miettinen istuu tässä reunalla. Ville on taustaltaan sarjayrittäjä, joka on ollut perustamassa useita teknologiayrityksiä. Tiensä yrittäjänä Ville aloitti ensimmäisenä opiskeluvuotenaan Helsingin yliopiston tietojen käsittelytieteen laitoksella, jolloin hän perusti kavereidensa kanssa Hybrid Graphics-nimisen startupin vuonna 1994. Hybrid Graphics myytiin myöhemmin yhdysvaltalaiselle Nvidialle. Monien muiden startuppien ohella Ville työskentelee nykyään pääsääntöisesti 12-henkilöisen Microtaskin parissa, joka on edelläkävijä työn digitaalisessa jakamisessa crowdsourcingia käyttäen. Risto Siilasmaa, joka on toinen teistä nähden oikealla, perusti opiskeluaikoinaan teknillisessä korkeakoulussa Data Fellows-nimisen yrityksen, josta tuli edelläkävijä viruksen torjunnassa. Yritys vaihtoi myöhemmin nimensä F-Secureksi ja listautui Helsingin pörssiin. Risto itse toimii nykyään sijoittajana ja hallituksen jäsenenä useissa startup-yrityksissä sekä monissa merkittävissä suomalaisissa pörssiyhtiöissä. Hän on merkittävä talousvaikuttaja ja tunnetaan myös kansainvälisesti. Tiina Aspiala, joka istuu kolmantena täältä minusta katsottuna. Kansainvälisestä taustasta tuleva Tiina on opiskellut Yaleissa, työskennellyt ulkomailla aina vuoteen 2001, jolloin hän muutti takaisin Suomeen. Tiina on perustanut Suomen suurimman ravintoloihin keskittyneen verkkopalvelun Eat.fiin. Ja hän on myös perustanut omakaupunki.fi-palvelun yhdessä 2 kaverinsa kanssa. Tiinan äidinkieli on englanti, mutta hän puhuu erinomaista suomea. Mä jatkankin täältä. Eli sitten täällä istuu myös Nalle Valdus, joka on merkittävä suomalainen talousvaikuttaja. Hän toimi Svenska Handelshögskolanissa kansantaloustieteen professorina 6 vuotta, jonka jälkeen hän siirtyi finanssisektorille. Nykyään hän vaikuttaa useiden suomalaisten pörssiyhtiöiden hallituksissa, muiden muassa Sampo Oyj ja UPM10, niiden hallitusten puheenjohtajana.
sekä Nordean hallituksen varapuheenjohtaja. Ei ollut helppo laite se. Ei. Petteri Koponen, toinen vasemmalta, on sarjayrittäjä ja sijoittaja. Hän on opiskeluaikoinaan perustamassa yritys First Hop myytiin Airwide Solutionsille vuonna 2008. Hän oli myös perustamassa mikroblogipalvelu Jaikua, joka taas myytiin Googlelle vain reilu vuosi perustamisensa jälkeen. Nykyään Petteri työskentelee uusien teknologioiden ja startuppien parissa yrityskiihdyttämö Lifeline Venturesissa, jossa hän on partnereineen nostanut viimeisen 1,5 vuoden aikana rahoitusta monille startupeille kansainvälisesti, muiden muassa Amplifierille, Greyerialle ja Valkeelle. Ja sitten siellä reunimmaisena istuu Jorma Ollila, joka on yksi maamme merkittävimmistä liike-elämän vaikuttajista. Hän toimi Nokian toimitusjohtajana vuosina 1992-2006, jolloin Nokia kasvoi kotimaisesta vaikuttajasta yhdeksi maailman suurimmista yrityksistä. Nykyään Jorma Ollila toimii Nokian ja Shellin hallitusten puheenjohtajana. Otetaan vielä aplodit kaikille panelisteille. Mutta aloitetaan siis itse paneeli. Ensimmäisenä kysyn kaikilta panelisteilta kysymyksen, nopein saa sen itselleen. Hyvinvointivaltion tulevaisuuden edellytyksistä on puhuttu viime aikoina paljon. Maamme suurimmiksi haasteiksi on nostettu erityisesti väestön ikääntyminen, tuottavuuden kasvun hidastuminen sekä aluillaan oleva rakennemuutos. Mitä mieltä olette? Onko maamme talous nyt jo kestämättömällä pohjalla, kun katsomme asiaa 20 vuoden mittakaavalla? Nalle. Pelkään, että ei pelkästään Suomen taloudellinen kasvu ja kehitys ole huteralla pohjalla, vaan pitkälti koko Euroopan. Me olemme tottuneet niin pitkälti kehumaan omaa taloudellista ja yhteiskunnallista malliamme, että meillä on joskus jäänyt huomaamatta sitä, että kukaan muu ei hurraa sen perään. Oletteko te kuulleet yhdestäkään kehittyvästä taloudesta, Kiinasta, Intiasta, Brasiliasta, herraties kenestä näistä maista, jossa niin kuin syntyisi suuri poliittinen konsensus siitä, että kyllä, me otamme Suomen mallin meidän niin kuin menestyksemme perustekijäksi. Tämä on vakava asia ja mä pelkään pahasti, että se konflikti, joka syntyy korkealle asetettujen odotusten ja lupausten toisaalta hyvinvointivaltion negatiivisten kannustinvaikutusten ja sitten tästä syntyvän budjettivajeen välillä, tämä jännite ei ratkea ilman merkittäviä poliittisia ratkaisuja. Niin, tässä helppo yhtyä Nalleen. Ja yksinkertaisestihan meillä on tällä hetkellä se tilanne, että tuntuu nimenomaan poliittisella eliitillä hirveän vaikea myöntää ja myöskin myydä sitä konseptia kansakunnalle, että nyt tarvitaan uuden etsintää ja kaiken vanhan tehostamista. Itse asiassa molempia, jotta voidaan luoda edellytykset taloudelliselle kasvulle. Että kyllä tässä ollaan eräänlaisessa tienhaarassa, kun ei itse asiassa aika tämä selvä paradigma, jossa kansakunta on, niin sitä konseptia ei pystytä edes vaalien alla rehellisesti noteeraamaan ja myymään kansakunnalle. Risto. Muutama vuosi sitten, kun mä pohdiskelin itsekseni, että kansakunnan talouden tasapainotilaa, mä pyysin Etlan tutkijoita piirtämään semmoisen käppyrän, jossa näkyy kansakunnan velkaantumisaste suhteessa yksityisen sektorin työntekijöiden määrään. Tavallaan tämmöistä kantokykyajattelua, että yksityisen sektorin työllä syntyy se varallisuus ja ne verotulot, joilla sitten koko loppuosa tästä touhusta maksetaan. Ja siinä käppyrässä pitkän ajan yli näkyy aika hyvin, miten tämä kehitys on mennyt eteenpäin. 90-luvun kriisissä ponnahdettiin huippulukemiin, sitten tultiin tasaisesti vähän alaspäin, mutta ei koskaan päästy sinne 80-luvun tasolle, ja nyt ollaan menossa taas seuraavat 20 vuotta kohtuullisen jyrkästi ylöspäin. Tästä McKinsey teki viime syksynä erittäin hyvän raportin, jossa todettiin, että jotta tämä tasapainotila, siis jossa kansakunta velkaantuu lisää, mutta ei suhteessa BKT, eli ainoastaan velkaantuu samaa vauhtia kuin BKT kasvaa, me tarvittaisiin 200 000 yksityisen sektorin työpaikkaa lisää seuraavien vuosien aikana. Jotta tämä olisi mahdollista, me tarvitaan 300 000 uutta työntekijää. Samaan aikaan, kun
työmarkkinoille tulee vähemmän ihmisiä, kun sieltä poistuu. Ja kun ikääntyminen yleistyy tai ikääntyneitä on yhä enemmän, julkinen sektori tarvitsee enemmän työntekijöitä, joka sekin on pois yksityiseltä sektorilta. Eli tässä tavallaan tällä hetkellä olemme epätasapainotilassa, kansakunta velkaantuu ja monet merkittävät tekijät, lähes kaikki merkittävät tekijät on negatiivisia seuraavan 10 vuoden, 20 vuoden aikana. Et tilanne on vaikea. Onko tilanne huonompi kuin viime historiassa niin koskaan? Se on niin vaikea verrata siis. Mehän elämme rauhassa ja se on erittäin tärkeä ja hyvä asia. Mutta toisaalta jotenkin tuntuu, että Suomi on elänyt hyvin suuren osan 50-luvulta lähtien menneestä ajasta peesaten Ruotsia. Ja me ollaan peesattu Ruotsia hyvinvointivaltion kehittämisessä niin kuin alaspäin menevä spiraalissa semmoisella 10 vuoden lägillä. Se huono juttu tässä oli se, että Ruotsi käänsi suuntansa noin 5 vuotta sitten, joten me jatketaan vielä 5 vuotta alaspäin. Mitkä on sitten niitä ratkaisuja siihen, että me päästään eteenpäin tästä ja päästään sinne kasvuun ja siihen, että se kantosuhde myös kantaa tulevaisuudessa eikä vajota alaspäin? Minne syntyvät ne työpaikat? Uusiin yrityksiin. Eli kyllä se lähtee startuppia ennen kaikkea kasvuyritysten luomisesta. Nopea laskelma teki että 300 000 työpaikkaa on 15 000 20 hengen yritystä, mitä tänne pitäisi kaivaa. Itse asiassa tämä ei edes pidä paikkaansa, koska kasvuyritykset tuottaa kansakunnalle enemmän kuin tämmöiset ikään kuin normaalit kotimarkkinayhtiöt, jotka eivät pyri kansainväliseen kasvuun. Minulla on siitä hyvä esimerkki, jonka nyt sain tältä yrittäjältä luvan julkista. Tämmöinen yhtiö kuin Digium, jonka osa teistä ehkä tunteekin. Mä olen itse ollut siinä mukana nyt muutaman 5 vuotta. Se yhtiö myytiin hiljattain ja se vuoden 2006 ja 2010 välillä kasvatti liikevaihtonsa 1,8 miljoonasta 4,4, ei mikään huikea kasvu. Samaan aikaan veroluonteisina maksuina maksoi valtiolle vajaat 9 miljoonaa euroa, jossa se oli pääomatuloveroja osin siitä yrityksen myynnistä, mutta kaikkia muita veroluonteisia maksuja lisäksi. Eli yli puolet siitä liikevaihdosta, minkä se kerrytti tänä samana aikana, se tuotti veroluonteisina maksuina valtiolle. Jos teet sama laskelma normaalista suomalaisesta kotimarkkinayhtiöstä, niin se tuotto valtiolle on huomattavasti alhaisempi. Tänä samana aikana se yhtiö sai valtiolta tukea noin 900 000 euroa, jolloin valtion hyöty tästä investoinnista oli noin 9-kertainen. Mä tein itse asiassa samanlaisen laskelman joskus mun ensimmäisen firman kohdalla, jonka mä perustin 97 ja lähdin sieltä joskus 2005 lopussa. 2006 mä laskin, että firma ei itse asiassa ollut tehnyt voittoa vuoden 2000 jälkeen, mutta tavallaan kasvattanut liikevaihtoa ja myynti oli 95% ulkomaille. Se oli nostanut 20 miljoonaa riskirahaa. Niin se kokonaissumma, mikä oli jäänyt, mä sanon sitä rahan jalanjäljeksi, mikä oli jäänyt Suomeen, oli jotain yli 30 miljoonan luokkaa palkkoina, veroina ja niin kuin muina maksuina. Että tavallaan jopa firma, joka ei tee voittoa, voi olla niin kuin kansantaloudelle niin kuin kohtuullisen merkittävä. Ja nythän meillä on firmoja, jotka on niin kuin huomattavasti isompia, nostaa isompia rahoja, kasvaa nopeammin. Hiilijalanjälki on paha ja rahajalanjälki on hyvä. Itse asiassa tämän saman McKinsey-raportin mukaan siellä on tämmöinen luku kuin, että Suomessa vain 6,1% aloittavista yrittäjistä uskoo työllistävänsä yli 20 ihmistä 5 vuoden kuluessa yrityksen perustamisesta. Rajoittaako sitten suomalaisia kunnianhimon puute vai minkä takia meillä ei sitten ole enempää näitä suuria kasvuyrityksiä, ei edes niin suuria? Niin siis Suomessahan on 2 tyyppistä ongelmaa, mitä liittyy tähän kasvuun. Meillä on ensinnäkin aivan poikkeuksellisen vähän yritysten uusperustantaa. Meillä ei ole sen enempää IT-alan kuin muidenkaan alojen uusia yrittäjiä, jotka tulee mukaan kuvaan ja perustaisi kasvupotentiaalia omaavia uusia yrityksiä. Suomalainen teollisuuden kuin myös palvelualan
yritysrakennehan on aivan poikkeuksellisen keskittynyt. Pohjoismaat pääsevät suurin piirtein, Ruotsi-Norja on suunnilleen samassa tilanteessa, mutta heti kun mennään jo Tanskaan, tullaan tähän keski-eurooppalaiseen Mittelstand-traditioon, jossa oman yrityksen perustaminen on arvossaan ja siellä on aivan toisenlainen tilanne. Tämä on meillä selkeä ongelma. Toinen ongelma, joka on ehkä vieläkin polttavampi nyt globalisaatioaikakaudella, kun tarvitaan resursseja, että pystytään toimimaan maailmanlaajuisesti, niin on se, että meiltä puuttuu 100-500 miljoonan liikevaihdoltaan kooltaan olevia yrityksiä, siis keskisuuria, kasvuhakuisia yrityksiä. Ja molemmissa näissä, siis pienissä yrityksissä, joita on juuri perustettu, joita on siis liian vähän, kuin myöskin näissä keskisuurissa, ongelmana on se, että juuri näiden kyselyjen perusteella rima halutaan asettaa turvallisuushakuisesti. Ollaan kyllä tyytyväisiä, ollaan kyllä kannattavuuden suhteen siinä mielessä oikealla jäljellä, että firman täytyy kannattaa, jotta se voidaan antaa seuraavalle sukupolvelle tai jopa myydä jossain vaiheessa, mutta rimaa ei ole asetettu sillä tavalla, että todella lähdettäisiin hakemaan kasvua, ikään kuin jännittävyyttä sitä kautta. Tämä on jossain määrin merkillinen piirre, ja kun mä itse olen yrittänyt miettiä, mistä tämä on lähtöisin, niin se täytyy olla jotain tekemistä sen kanssa, että meillä on tämmöinen yltiöpäisen egalitäärinen kulttuuri. Ei haluta erottua joukosta, ei haluta sanoa, että hei, our competition is really great, but I'm even better. Eli jotenkin siinä puuttuu se semmoinen oikeanlainen itsetunto asettaa tavoite menestystä kohti. Tiina, haluatko kommentoida? Anteeksi, mä haluaisin vain varmistaa, että mä kuulen ensin oikein, että sanoitko, että Suomessa ei ole hirveän monta IT-alan yritystä? Ei ole ollenkaan yhtä paljon kuin vastaavan kokoisissa maissa. Otetaan vain Ruotsi, Israel, eurooppalaiset maat, jotka on samankokoisia, niissä IT-alan yritysten uusperustanta on aktiivisempaa. Mä en ole ihan varma, että onko toi täysin totta, tai ainakin sen kuvan, mitä mä oon ainakin Suomesta saanut, on, että mä oon nähnyt ja tavannut monta eri IT-alan yritystä, josta sitten Amerikassa uutisoidaan, mutta Suomessa ei uutisoida. Ja mä en tiedä, että onko siitä ollut jotakin numeroita, mitä sä oot nähnyt, mutta ainakin multa on tuntunut siltä, että mä näen näin monta yritystä, josta puhutaan näistä ainoastaan. Joo, ja se on mun mielestä sääli, varsinkin kun se on Amerikan lehdistö, joka puhuu niistä eka. Nalle, haluatko kommentoida? No, mulla tuli lähinnä mieleen yksi elementti tuosta Jorman argumentista. Siis tätä voi myös testata. Jostain ihmeen syystä suomalaiset ovat riskiä karttavampia kuin useimmat muut. Siitä on olemassa tilastollista tietoa, jota ennen kaikkea edustaa Lasse Lehtisen tutkimus Haluatko miljonääri-ohjelmassa, jos muistatte. Tämä on vakava juttu. Tämä on vakava juttu. Lasse totesi, että tämä ohjelma Haluatko miljonääri, se tuotettiin valtavassa määrässä eri maita. Missään maassa ei lopetettu niin aikaisin kuin Suomessa. Se oli tämä 2000 euroa mä lähden himaan. Juuri näin. Ja tämä on sikäli tylsää, että jos tällaiseen 2000 euroa ja mä lähden himaan kulttuuriin, introdusoidaan poliittinen keskustelu, joka niin kuin Jorma sanoo on voimakkaan egalitäärinen, jossa tämän esimerkiksi eduskuntavaalikampanjan aikana ei ole kuultu mitään muuta kuin miten väärin se on, että rikkaat ei maksa tarpeeksi veroja. Kun puhutaan veroista vain prosentteina, eikä koskaan miljoonina, niin kuin te täällä puhuitte, joka on tietenkin ainoa järkevä asia, puhua siitä, miten menestyvät yritykset ja menestyvät yksilöt kontribuoivat tähän yhteiskuntaan. Tällaisella niin kuin verotussuhtautumisella saadaan lisää jengiä, seuraavalla kerran ottaa tonnin ja lähtee himaan. Ja sen jälkeen ei viitti ottaa sitäkään, ne lähtee vaan sossulle suoraan. Risto, haluatko kommentoida? Näitä tutkimuksia tosiaankin tehty paljon, ja yksi mieleen painuvimmista oli semmoinen, jossa kaikkien maiden kansalaiset kysyttiin tai selvitettiin, että mikä on heidän ikään kuin keskeisin luonteenpiirteensä, ja suomalaisilla oli sääntöjen noudattaminen. 86% suomalaista piti tätä
keskeisenä luonteenpiirteenä, esimerkiksi ranskalaisista 16%. Ja sen tietenkin näkee ranskalaisessa liikenteessä muun muassa mainiosti. Mutta sitten tähän yrittäjyyteen, niin kyllähän se on tapahtunut valtava muutos viimeisen 10-20 vuoden aikana. Silloin kun mä itse ensimmäistä yritystäni perustin, mä ihan oikeasti luulin, että yrittäjä on semmoinen ihminen, joka ei saa muualta töitä. Mä ihan oikeasti, mut oli kasvatettu siihen. Ei se, että vanhemmat olisi tietoisesti näin kasvattanut, vaan näin ympäristöstä oli kerännyt. Yrittäjä oli semmoinen mekaanikon koulutuksen saanut kaveri, joka ei saanut enää työtä mistään autokorjaamosta, sen oli pakko perustaa oma autokorjaamo. Ja tämä kuvitelma on nyt muuttunut onneksi aivan täysin. Ja nyt Suomessa on yrittäjähalukkuutta, on myöskin rohkeutta ottaa riskejä monin verroin enemmän kuin 10 vuotta tai 20 vuotta sitten. Musta tuntuu sieltä myös, että Suomessa arvostetaan liikaa tai keskitytään liikaa siihen akateemiseen tutkintoon, että onko sulla tutkinto tehdä tätä ennen kuin sä lähdet tekemään. Ja mun mielestä on monta asiaa, mitä sä voit lähteä tekemään ilman, että sulla on se niin kuin tohtoripaperi siinä vieressä. Ajatelkaa tätä yleisöä. Olisiko 15 vuotta sitten yrittäjyyden ympärillä saatu tämmöinen yleisö kasaan? Ja olisiko suomalaisen yliopiston opiskelijat pistänyt tämmöisen tilaisuuden pystyyn? Tämä on loistava suoritus. Vili, haluatko kommentoida? Niin se termi tuossa vaan, jonka kanssa pitää olla varovainen vielä toistaiseksi, on sarjayrittäjä, koska Hesarihan on päättänyt, että se tarkoittaa konkurssirikollista, joka panee firman toisensa jälkeen konkkaan. Että ainakin joissakin piirissä, jos mä esittelisin itteni sarjamurhaajaksi, niin katsottaisiin vähän hyväksyvämmin. Siksi mä sanoin parallel entrepreneur. Toinen vaarallinen termi on tietenkin bisnesenkeli, joka sotketaan helposti helvetin. Tai hallitusammattilainen. Puhumattakaan liikemiehistä. Niin, siihen liittyy tarina tosiaan. Siinä oli niin kuin, Pentti Kourilla oli tämä ongelma, että kun hänelle meni hyvin tosiaan, Pentti hyvä ystävämme ja kaikki, kun hänelle meni hyvin, häntä tituleerattiin professoriksi. Ja sitten kun niin kuin alkoi mennä huonommin, niin hän oli sijoittaja Pentti Kouri. Ja sitten kun meni tosi huonosti, oli liikemies Pentti Kouri. Ja tämä on tylsä ominaisuus tässä yhteiskunnassa, että se on tällä lailla. Itse asiassa tästä suomalaisesta kulttuurista voisi puhua varmaan vähän enemmänkin. Tiina, sä oot itse muuttanut takaisin Suomeen Yhdysvalloista, sä oot ollut kansainvälinen aina ja sä puhut montaa kieltä. Miksi sä päätit palata Suomeen? Ja jos sä mietit niin kun tätä yhdysvaltalaista yrittäjyyskulttuuria ja suomalaista yrittäjyyskulttuuria, niin mistä me voitaisiin oppia? Et mitkä on konkreettisia tekoja, joita me voitaisiin parantaa meidän kulttuuria? No, tosi lyhyesti mä palasin Suomeen siksi, koska syyskuun 11 iskun jälkeen Amerikassa mä en enää tuntenut. Mä tunsin oloni paljon enemmän eurooppalaiseksi kuin amerikkalaiseksi, niin sitten mä ajattelin, että täällä ei, ja sitten perhe samalla sanoi, että voisitko nyt vihdoin muuttaa takaisin tänne, vaikka ne oli itse vienyt mut jonnekin muualla alun perin, mutta se on toinen asia. Mutta se, niin kuin ne suurimmat erot, mä oon vähän niin kuin puhunut näistä jo, että mä luulen, että Jenkeissä on, no taide-elämästä mä voin antaa tämän esimerkin, että jos amerikkalaisessa taidekoulussa joku tyyppi päättää, että sillä on joku projekti, se haluaa tehdä tämmöisiä veistoksia, se on tämmöinen pullo jossain pöydällä, ja sitten se menee kahvilaan, se kertoo kaikille sen kaverille, että mä haluan tehdä veistoksia, jos on pullo pöydällä, ja sitten kaikki kaverit sanoo, no entäs mukita, sitten kännykkä tai erilainen pöytä, ja voisi olla tämmöistä, sitten ideoidaan kaikki yhdessä ja tehdään jotakin asiaa. Sitten Suomessa joku tyyppi keksii hiljaa itse omassa nurkassaan, että pullo jossain pöydällä, ja sitten ei kerrota kenellekään, sitten kirjoitetaan hirvettä väitöskirjaa tästä pullosta, millaisia pulloja, millaisia pöytiä. Ja sitten niin kuin avataan se galleria-avajaiset niin kuin Suomessa ja Amerikassa. Suomessa se on yksi täydellinen pullo sillä täydellisellä pöydällä. Se on ihan hyvä 8+. Sitten Amerikassa ne on tehnyt miljoona eri pöytää, miljoona eri esineitä pöydällä, mutta joskus ne pöydät ylös tämmöistä. Ja suurin osa niistä on täyttä roskaa, mutta sitä löytää ne ylimmäiset 5%, jotka on aivan niin kuin genius. Että se niin iterointi mun mielestä muuttuu. Niin Amerikassa on paljon enemmän tämmöistä, että sun idea itsessään ei ole se arvokas osa. Se on se, mistä sä lähdet sitten sen idean jälkeen oikeasti tekemään. Eikö tähän stereotypiaan kuulu myöskin se, että se suomalainen taiteilija ei päästä ketään sinne galleriansa sisään, koska se pelkää, että joku varastaa sen loistavan idean?
niin asenteet on muuttunut mun mielestä radikaalisti. Maailma on nykyään niin pieni, että jos olet suomalainen startup-yrittäjä, sä luet kuitenkin kansainvälisiä blogeja ja tavallaan matkustat paljon enemmän kuin aikoinaan. Täällä on ihmisiä, jotka asunut ulkomailla ja muuta, että tavallaan ei ne ota täältä tavallaan niin kuin sitä oppia ja asennemaailmaa. Et ne on niin kuin ihan yhtä hulluja kuin, niin kuin vastaavat Piilaaksossa ja tavallaan ehkä hullumpiakin. Ne ei edelleenkään saa töitä Suomessa, mutta se on musta ihan hyvä, että pysyy yrittäjinä. Ja toinen just näistä, että sekin on myös muuttunut, että niinku täältä tulee entistä enemmän, just Aalto ES esimerkiksi ja opiskelijat, sieltä tulee paljon sellaista aluskasvillisuutta, pientä firmaa, joista ehkä suurin osa on roskaa, niin kuin aina, kun tehdään paljon, mutta siellä on niitä helmiä joukossa. Ja se on niinku just sitä, mitä me tänne tarvitaan, että ihmiset vaan lähtee yrittämään, niihin heitetään vähän rahaa, katsotaan elääkö ne vai ei. Et se kulttuuri on tulossa tänne tosi nopeasti. Joo, se on totta. On menty eteenpäin ja se on trendi. Siitä on tämä joukko osoituksena. Ja jollain tavalla ehkä se kaikkein tärkein on juuri näissä korkeakouluissa. Että sinne syntyy semmoinen aito tukemisen, hyväksymisen, rohkaisun ilmapiiri. Ja musta tuntuu, että Aalto-yliopistossa, kun mä olen seurannut nyt vuoden puolitoista sitä meininkiä, niin on aika hyviä ituja. Ja tavalla, josta ei ollut minkäänlaisia merkkejä silloin, kun mä oon opiskellut 70-luvulla TKK:ssa. Me ollaan menty eteenpäin. Ongelma on vaan se, että muut juoksee aika lujaa, jos otetaan niin kuin kansakuntina sitä. Meidän täytyisi nyt löytää niitä tapoja, joilla mä luulisin, että ne verotukselliset sun muut edut ei ole sit kuitenkaan ne ratkaisevat. Kyllä se on tämä yhteiskunnan ilmapiiri ja millä tavalla arjen tukea yrittäjyydelle annetaan. Millaisia uudistuksia meidän korkeakoulujärjestelmä sitten tarvitsee, että se pärjää kansainvälisessä kilpailussa? Täällä on yleisössä paljon opiskelijoita, mä oon ihan varma, että meitä kaikkia kiinnostaa. Vaikka Ristolta. Mä odotin, että Nalle olisi aloittanut. No mä yritän olla vähän kohtelaisena. Aloita vaan. Pannaan professori ensin puhumaan, me oppilaat sitten. Tämä käy, Nalle, ole hyvä. Mun mielestä niin kun ensimmäinen kysymys on tosiaan se, että mitä muutoksia tarvitaan koko meidän korkeakouluopiskelujärjestelmään. Keskimääräinen suomalainen odottaa 3 vuotta ennen kuin se pääsee sisään opiskelemaan. Sen jälkeen se opiskelee 4,5-vuotista tutkintoa keskimäärin 7 vuotta. Eli tässä kuluu 10 vuotta 4,5-vuotisen tutkinnon suorittamiseen. Se on täysin käsittämätöntä. Tässä tehdään kaikki julkisella rahoituksella ja kannustimella täysin päätöntä. Tietenkin meidän täytyy ymmärtää se, siis, tälle ei pidä aplodeerata, tämä on ihan hirveä juttu. Mutta jos yleisemmin katsotaan, korkeakouluissa ja yliopistoissa on viime 5 vuoden aikana tapahtunut lähestulkoon vallankumous. Se ei koske vain Aaltoa. Aalto on ehkä siitä selvimmin näkyvin esimerkki, mutta siis se muutos, joka tapahtuu yliopistoissa, kun niihin ollaan hissuksen saatu joku ulkopuolinen voima sekaan, niin kuin sotkemaan tätä professoreiden keskinäistä nahistelua ja asioiden sotkemista, on ihan uskomaton. Mä näen itse sen pienessä yliopistossa korkeakoulussa Hankkenilla, missä niin kuin muutos on käsin kosketeltavissa, koska siis tämä vuosikymmeniä jatkunut sisäinen sodinta niin kuin ei se nyt ole loppunut, mutta se on vähentynyt merkittävästi. Jos tähän voidaan yhdistää järkevästi kohdistettua yksityistä rahoitusta, jos tähän voidaan yhdistää paremmin rakentuva virkajärjestelmä tai palkkausjärjestelmä, joka nopeasti palkkaa ensiluokkaisia ihmisiä kansainvälisesti eri tasoisiin hommiin, jos tähän vielä voidaan rakentaa kannustimia opiskelijoille, opiskella nopeasti ja menestyksekkäästi, saada siitä sitten palkintoja sekä yliopistolta, mutta ennen kaikkea lähtiessään yliopistosta, ja vieläpä hyvä tämmöinen outplacement service yhdistettynä siihen, että koko se tiedeyhteisö niin kuin voimakkaasti kokee yhteiseksi sen yhteellisen tärkeän työn tekemisen, sekä tieteellisen että opiskelun. Siitä se lähtee. Ja se muutos, siis tämä on muuten niin kuin typerä istuu vaan sanomassa, että tästä se lähtee ja kaikkea tällaista. Mutta nyt mä oon toiveikas, siis yliopistojen sisällä, ainakin niiden sisällä, jotka on lähinnä markkinoita, on tapahtunut valtava muutos viime vuosina. Ja siksi mä oon niin kuin sinällään tästä optimistinen. Mutta jos ei niin kuin suomalaista keskimääräistä opiskelijaa saada käyttämään vähemmän kuin 10 vuotta perustutkintoon, niin tämä homma menee pieleen joka tapauksessa. Jorma. Mä olisin lisännyt tuohon Nallen hyvään listaan, kaikessa samaa mieltä, yhden tärkeän asian,
Ja se on se asia, joka mun mielestäni erottaa suomalaisen korkeakoululaitoksen tänä päivänä anglosaksisen järjestelmän parhaista piirteistä. Ja se on se, että Suomessa ei opiskelijaa ole nostettu keskiöön. Siis kun katsotaan sitä mun omaa kokemusta englantilaisesta järjestelmästä, tosin graduate schoolista, mutta kuitenkin, ja sitä, mitä mä näen tapahtuu Amerikassa joka päivä, siellä on opiskelija keskiössä. Se, millä tavalla opettaja, professori, eri asteinen opettaja todella huolehtii opiskelijasta, ratkaisee sen, millä tavalla tähän professoriin suhtaudutaan, millä tavalla hän pärjää siellä. Se on hänen niin kuin sen, arvostuksen perusta. Opettajia, professoreita arvioidaan sen mukaan. Se on ykkösarviointikriteeri. Toki tieteellinen tutkimuskriteeri on toinen, mutta me aivan välttämätöntä nostaa opiskelija keskiöön aivan toisella tavalla. Tämä yliopistouudistus on tuonut aivan uskomattoman määrän hyvää. Helsingin yliopisto, joka on suurin ja kankein kaikista, niin siellä alkaa yhtäkkiä olla liikettä, kun on huomattu, että Aalto-yliopisto, monet pienet yliopistot on lähteneet niin kuin juoksemaan aika kovaa ja miettineet muun muassa tätä opiskelijan näkökulmaa. Itse asiassa tämä suuri ja kankea mua kiinnosti sen takia, ja sen takia mä suostuin yliopiston hallituksen jäseneksi. On ihan mukava katsoa sitä reipasta pölynpyyhkimismentaliteettia. Siellä vielä päästään asiaankin kiinni. Otetaan eka Vilja sitten Risto. Mä oon 17 vuotta katsellut ja ollut osallisena startup-toiminnassa perustamassa firmaa. Ajattelet opiskelijat. Ei, itse asiassa sitäkin. Mutta startupeissa ja täällä niin kuin Helsingissä, ja kyllä se niin kuin on huomattavissa tunnelmassa, kun katsoo, että se on noin viimeiset 2 vuotta, kun on yhtäkkiä ollut aika valtava niin kuin asennemuutos ja niin yleinen meiningin muuttuminen. Ja se on hyvin pitkälle lähtenyt liikkeelle siis tälleen niin kuin bottom up ruohonjuuritasolta opiskelee näistä eri entrepreneurship societeista, mutta se on sitten levyinen, onhan siinä nyt tällä hetkellä sitten totta kai julmettua panosta tehdään vaikka Aallolla. Autetaan tätä niin kuin hyvin lähtenyttä drivea. Niin. Se on vähän sama kuin se sun pullos. Niin kuin, että siis korkeakoulussa suhtaudutaan hyvin pitkälle niin kuin sieltä tulevaan tuotokseen, niin kuin tämä pullo, jota niin kuin pitää tehdä täydelliseksi. Sitten siinä on yksi poikkeama. Ja se on se, että kun opetusministeriö, mitä siitä nyt olisi 6, 7, 8 vuotta sitten, niin kuin totesi, että nyt kohdistetaan taas varat uudella kriteereillä, että nyt väitöskirjojen määrä otetaan niin kuin keskeiseksi resurssiallokaation kriteeriksi. Mitä sä luulit yhtäkkiä tapahtuu? Näitä pulloja alkoi tulla aivan helvetisti. Ja niitä tulee nyt semmoisella vauhdilla, että tämä on tyypillistä suomalaista, niin kuin mennään yhdestä äärimmäisyydestä toiseen, niin kuin yli yön, tämmöisellä markkinatalouden leikkimisellä, joka on ehkä vaarallisinta, mitä voi tehdä. Mä lähestyn tätä aihetta pienellä kaarroksella, että älkää huolestu, kun mä pääsen kyllä tähän aiheeseen takaisin. Mä istun useissa työryhmissä, mitkä on miettinyt suomalaisen innovaatiojärjestelmän ongelmia. Mistä syystä Tekes ja Finvera ja Veraventure ja Teollisuussijoitus ja nämä kaikki muut organisaatiot jollakin lailla yrittäjän näkökulmasta ei toimi ihan saumattomasti yhteen. Me ollaan mietitty pitkät listat erilaisia parannusehdotuksia, kunnes sitten jossakin vaiheessa me keksittiin, että nyt on ihan typerää täältä ulkopuolelta tökkimällä yrittää niin kuin yksittäisiä ongelmia korjata yksittäisillä parannustoimenpiteillä, koska eihän sitä ulkopuolelta voi tehdä, vaan se pitää tehdä sisäpuolelta. Ja me keksittiin, että perustetaan näille kaikille organisaatioille yhteinen hallitus. Yksi hallitus, ehkä myöskin yksi toimitusjohtaja, mutta erilliset organisaatiot. Ja se hallitus on se muutosajuri. Ja sitä kautta se lähtee se muutos liikkeelle, koska fiksuja ihmisiä on näissä kaikissa organisaatioissa, mutta niin pitkään kuin kaikki puolustaa vain omaa kapeata etuansa, niin mitään muutosta ei saada aikaiseksi. Itse asiassa näin juuri on yliopistoissa tehty. Ja nyt mä palasin tähän aiheeseen. Ja tämä on mielestäni tärkeä lisä näihin erinomaisiin listoihin, joita tässä kuultiin. Että annetaan yliopistolle mahdollisuus itse muuttaa itseänsä. Joo, mutta kannustimet täytyy olla oikeat, koska muuten ne muuttuu aivan ihmeelliseksi itsekseen. Ihan totta. Meissä kaikissa on kaikenlaista ja pitää saada se oikea sielu esiin sieltä. Mitä kannustimia niiden pitäisi sitten olla?
Siis pohjimmiltaan tietenkin kaikki markkinafeikkaukset menee pitkän päälle pieleen, kun haluaa leikkiä niin kuin suunnitelmat taloudesta, pois pyrkimistä. Siis tämä tohtoritutkintohan on ihan klassinen, se sovellettiin Neuvostoliittoon niin 70-luvulla, jolloin ne tietenkin asetti erilaisia kvantitatiivisia tavoitteita. Esimerkiksi naulan tuotannolle määrättiin niin kuin kuinka monta tonnia nauloja. Ja kuka tahansa, joka pyörittää naulatehdosta, tajuu, että se tavoite täyttyy helpommin, jos sä paat vähän lyijyä niihin nauloihin. Ne tekee ne naulat täysin käyttökelvottomiksi, mutta tavoite saavutetaan. Tämä sama juttu koskee suomalaisia tohtoritutkintoja. Ja siksi... Nalle on väitellyt USA:ssa. Ei. Mä oon väitellyt täällä. Mä oon kylläkin kirjoittanut väitöskirjani ulkomailla. Mutta tämä probleema on se, että pitkän päälle ei voi leikkiä niin kuin markkinataloutta. Mä yhdyn täysin siihen, mitä Jorma sanoo. Opiskelijat on yliopiston tuotoksen suurimpia kuluttajia. Niiden sananvalta tässä hommassa pitää olla täysin keskeinen. Mutta sananvalta on vaikea käyttää ilman fyrkkaa. Markkinataloudessa rahan taakse, put your money where your mouth is, eikö niin? Viime kädessä sillä, että SYL ja muut opiskelijajärjestöt vastustaa lukukausimaksuja, te leikkaatte omaa oksaanne. Teidän täytyy viime kädessä saada joku fyrkka, jolla te äänestätte, ja se on lukukausimaksu. Now we are talking. Mutta Petteri ja Vili, tiedän, että kumpikin perustitte ensimmäisen yrityksenne yliopistossa ja ne opinnot saattaa vielä olla hieman vaiheessa. Niin mikä teidän mielestä pitäisi olla yliopiston rooli, kun nyt tarvitaan Suomeen kasvavia yrityksiä, jotka haluavat kansainvälistyä? No, jos mä kommentoin, niin itse asiassa jopa teidän kanta, Nalle ja Jorman kanta on vähän konservatiivinen siinä mielessä, että yliopiston pitäisi nostaa opiskelijat sinne keskiöön. Et itse asiassa esimerkiksi Aalto-iässä, niin en mä usko, että Aalto-yliopisto, se oli vielä aikamoisessa hajannuksen tilassa siinä vaiheessa. Ne ei nostanut opiskelijoita keskiöön, vaan opiskelijat nosti itsensä keskiöön ja lähti järjestämään näitä tilaisuuksia ja Stanford-yhteistyötä ja starttaamaan firmoja ja muuta. Että tavallaan yliopisto reagoi kyllä siihen niin kuin nopeammin kuin varmaan takavuosina ja tuli mukaan ja on tukenut ja antanut vapauksia teille niin kuin enemmän kuin varmaan koskaan. Mutta opiskelijat pystyy muissakin yliopistoissa tekemään saman asian, eli nostaa itsensä sinne keskuuteen. Ja koko tämä startup-keskustelu, niin kuin valtion tuki ja muu, on niin kuin siinä mielessä välillä vähän turhaa, että käydään läpi, että onko Suomesta mahdollista perustaa jotain ja tarvitaanko lisää valtion tukia ja vaivottaa niitä pois ja pitääkö niitä muokata. Että startup-yrittäminen on hirveän yksinkertaista, että jos sitä haluaa edesauttaa, niin joko perustaa yrityksen, menee sellaiseen töihin tai rahoittaa sellaista yritystä. Ja se on niin kuin siinä, että siinä ei tarvitse keskustella hirveästi. Kaikki tuki, mitä saadaan niin kuin valtion puolelta ja kulttuuri ja muu, niin se on aina plussaa, mutta periaatteessa niin kuin Risto sanoi, niin pitää mennä sisälle. Pitää itse perustaa, mennä töihin tai rahoittaa. Se on kuitenkin se, että Suomen kokoisessa maassa kourallinen ihmisiä saa aikaa isoja muutoksia. Juuri näin. Ja muut seuraa perässä ja sitten tulee se lumipalloefekti. Tavallaan, ja se on nyt oikeastaan alkamassa täällä. Tämä on just sellainen ennuste, mistä todennäköisesti jää kiinni 5 vuotta myöhemmin, mutta mä veikkaan, että tästä tulee huomattavasti firmoja. Meille tulee Rovion kaltaisia firmoja, paljon muita. Miten paljon sä luulet, että Rovio on saanut valtion tukea? No kai ne muutama 100 sinne on. Niin paljon kuin ne on pystynyt saamaan. Joo, ei mitä sitä vastaan. Mä vaan jotenkin, mä oon yllättynyt siitä. Ei mitään, ne ei ole saanut mitään valtiolta, mitä ne olisi niinku tarvinnut tuohon menestykseen. Että kyllä ne on rakentanut sen. Tiina, paljon sä oot saanut valtiolta? Ei tuo siinä mielessä välttämättä ole totta, että Rovi on loistoesimerkki, Amplifieri toinen hyvä esimerkki, Frosmo 3. esimerkki yhtiöstä, joka on saavuttanut sen lopullisen, tai ainakin lopulliselta näyttävän menestyksen tämmöisen near death experiencein kautta. Ja voi olla, että esimerkiksi Rovion kohdalla tilanne olisi ollut toinen, jolle ei olisi saanut sitten pikkusen Tekesin tukea just niinä vaikeimpina hetkinä. Ja tämähän tekee tämän sijoittamisenkin kauhean mielenkiintoiseksi, että usein se ensimmäinen juttu, johon sijoittaja lähtee mukaan, ei olekaan se, joka onnistuu. Vaan Tiina, se onkin sitten se toinen juttu. Paljon sä oot saanut, Tiina, julkista rahoitusta sun eat.fi? En yhtään. Paljon teillä on käyttäjiä? 150 000 per kuukausi. Ja sitten... Teillä on ihmeellinen käsitys liiketoiminnasta. Tämä ei ole se juju, kun niin burn rate ei ole menestyksen tae. Ei, mutta meidän iPhone-applikaatio, joka
johon pistetään kohta tämmöisiä, no en lähde sanoa mitä me siihen pistetään, mutta kuitenkin sillä on käyttäjää tällä hetkellä enemmän tai downloadia enemmän kuin Sampo Pankin applikaatiota. Tähän väliin on pakko kysyä Mä haluan vaan alleviivata, että Danske Bank on tuhonnut erittäin hyvän entisen Sampo Pankin applikaation. Tämä on eri juttu, eikö siinä? Kyllä. Tähän väliin on pakko kertoa semmoinen tarina, että... muuten, se on helkkari hieno. Tähän väliin on pakko kertoa semmoinen tarina, että kun lähdettiin Nallelle yksi... Anteeksi. Lähetettiin Nallelle yksi maili liittyen tähän tilaisuuteen ja siihen eksyin kirjoittamaan Sampo Pankki-sanat, niin kesti 10 minuuttia, että sieltä tuli puhelinsoitto hyvin vihaisena, että mitä tämä on. Anteeksi siitä. Otetaan ihan nopea yleisöltä yksi kysymys. Että haluaisin kysyä 2 kysymystä. Ensinnäkin, kuinka moni teistä tuntee Eat.fi-palvelun? Aika hyvin. Sitten vaikeampi kysymys, että tässä mainittiin Rovio, Amplifier ja Frosma. Kuinka moni teistä on kuullut kaikkien 3 nimen aikaisemmin? Aika vähän. Tämäkin on mielenkiintoinen kysymys, mutta Risto. Ja mun on pakko näistä yritystuista sanoa, että silloin 90-luvun alussa, kun Suomessa oli kauhea lama, ja mulla ei itselläni ollut useinkaan rahaa edes maksalaatikkoon, kun piti maksaa ensin työntekijöiden palkat, ja tilanne oli tosi vaikea, monta vuotta F-Securin alkuaikoina, niin mä en hakenut koskaan Tekesiltä tukea, mikä on yksi typerimpiä asioita, mitä mä oon koskaan tehnyt. Ja se johtui siitä, että mulla oli taas tämmöinen omituinen ennakkokäsitys, että Tekes on vähän tämmöinen niin kuin vaivaistalo. Et sitten kun tilanne on niin huono, että sä et enää itse pärjää, niin sitten sieltä haetaan apua. Ja mä olin tietenkin ihan väärässä. Eihän se näin ole. Että jos sieltä saa rahaa, jolla sä voit tehdä vähän enemmän tuotekehitystä tai vähän enemmän markkinointia, niin miksei sitä käyttäisi? Ja mä onneksi opin sen sitten noin 94, 6 vuotta yhtiön perustamisen jälkeen. Ja siitä oli F-Securellekin suuri hyöty. Eikä mä nyt tarvitse, että sun pitää mennä huomisaamuna Tekesin luukulle, mutta ei sitä haittaakaan ole. Ei, mutta jos voin nopeasti vastata, että miksi en ole tähän asti hakenut, on se, että koska kun mä tulin ensin Suomeen ja sitten ihmiset sanoo mulle, että hei, tässä on tää Tekes, ja ne antaa sulle ilmasta rahaa. Ja mä sanoin, herra, ilmasta rahaa, no miksi kaikki ei hae sitä? Ja sitten mulle sanottiin, että no joo, et sä sitä, niin se on sitten niinku tämmöisen niinku, mitä tää market researchiin. Ja sitten mä ajattelin, no en mä sitä market researchiin tarvitse, vaan mä tarvitsen sitä itse tuotteen rakentamiseen, ja no siihen sä et saa. Ja sitten muut sanoo, että kyllä sä saat, sun pitää vain muotoilla se niin kuin Tekes-kieleksi. Sitten mä sanon, mikä tämä Tekes-kieli on. Niin, ja sitten mulla on sanottu, että ei sä lähetä vaan businessplanin tonne, mutta ja sit voi olla, että mä oon ymmärtänyt tämän kaiken täysin väärin, mutta mun mielestä se, että enemmän ihmisiä ei hae Tekesiin rahaa, ehkä johtuu just tästä, että siinä on jotenkin tullut sellainen vaikutelma, että se on tosi monimutkaista, hankalaa, ja sehän on just semmoinen poison pill semmoille tosi pienelle aloittavalle yritykselle, missä niin kuin, sä et halua veivata jotakin byrokratiaa ja raportointia niin kuin seuraavat 6 kuukautta, vaan sun pitää tehdä. Ensinnäkin lyhyt kysymys yleisölle, että kuinka moni teistä tiesi ennen tätä paneelia, että jos perustatte 3 kaverin kanssa yrityksen, tai perustatte startupin, niin voitte hakea sille valtiolta useita 100 000 euroja rahaa. No sen aika moni tiesi sentään, mutta Jorma. Se on aika hyvä viesti. Niin tämä rahoituskysymys on mielenkiintoinen ja se on erässä mielessä kaiken ytimessä, mutta usein siinä on paljon väärinkäsityksiä. Pari näkökohtaa. Ensinnäkin niin Suomessahan Suomen BKT:stä lähes 4%, noin 4% on T&K:ta. T&K-rahoitus on mallissaan täällä, mutta täytyy muistaa, että julkinen rahoitus, että miten se rahoitetaan suhteessa yksityiseen, on kuitenkin luokkaa 30-70, ehkä 25-75 on ollut se suhde. Eli yksityinen rahoitus on ollut 3/4 ja valtiorahoitus 1/4. Jos katsotaan USA:ssa on PKT-osuus hieman korkeampi,
Arvatkaa, miten päin siellä on suhteessa Suomeen. Julkinen rahoitus on korkeampi suhteessa kuin mitä se on Suomessa. Eli innovaation kotimaa, jossa on monessa suhteessa asiat uusperustannan, uusien yritysten dynamiikan, monien asioiden suhteen tosi esimerkillisellä tavalla. Julkinen rahoitus on merkittävä, keskeinen osa sitä tapaa, jolla USA luo innovaatioita. Tämä on hyvä muistaa. Ei nyt tarkkaa prosenttia muista, se on jotain 40, sitä luokkaa. Se on selvästi korkeampi prosenttiosuus. National Science Foundation ja erilaiset mekanismit Pentagonin kautta ja niin edelleen. Ja pienet yritykset käyttää niitä, kuin myös suuret yritykset. Siinä kannattaa olla aika varovainen, ettei niin kuin tavallaan sorru siihen semmoiseen itsestäänselvyyksien toistamiseen. No sitten toinen, joka on ehkä tärkeämpi ja mielenkiintoisempi juttu, ja mä ottaisin sen esimerkin kautta. Jeff Bezos, jonka tunnen oikein hyvin noin 9 vuoden takaa, Amazonin toimitusjohtaja, yrityshän on semmoinen 12 vuotta vanha suurin piirtein. Tiedättekö te, kuinka moni yleisöstä tiesi, että Amazon noin 12 vuodesta, jonka he on toimineet, 10 ensimmäistä vuotta teki tappiota. 10 ensimmäistä vuotta teki tappiota. Kovin moni ei. Ja heidän koko se hommansa oli täydellistä tuskaa, hammasten kiristystä, rahoitus oli aina ongelmissa. Jeff Bezos antoi 3 vuotta sitten haastattelun ja sanoi, että kaikki firman keskeiset hienot ideat ja eteenpäinmeno on syntynyt hetkinä, jolloin kassa on ollut tyhjä. Tässä on jotain niin kuin semmoista perustavaa laatua olevaa. Eli raha on tosi hyvä renki, mutta se on oikeastaan parhaimmillaan silloin, kun sitä ei ole liikaa. Ja moni hyvä startup on pilattu sillä, että siellä on ollut liikaa rahaa. Ja moni hyvä isokin yritys on pilattu sillä, että siellä on ollut liikaa rahaa. Sitten tätäkin mä oon vähän pohdiskellut. Eli tässä ei ole mitään nopeita selkeitä totuuksia. Ja tämä niukkuuden problematiikka ja se, että tekes on usein aika hyvä ratkomaan sitä, kunhan sitä oikealla tavalla käytetään näillä pienillä yrityksillä. Että kyllä se kaikessa byrokraattisuudessaan, niin mä uskoisin, että suomalainen innovaatiojärjestelmä on aika kohtuullisen hyvä kuitenkin. Vili, ole hyvä. Joo, mä olisin tähän kommentoinut sen, että jos miettii, että miten nykyään, kun luodaan internet, vaikkapa internetbisneksiä, niin se homma on hyvin pitkälle sitä, että kasataan kova tiimi ja lähdetään kauhealla tohinalla tekemään jotakin, ja sitten katsotaan, miten rakentamaan jotakin tuotetta, sitten katsotaan, mitä tapahtuu, eli mitä Tiina aikaisemmin puhui iteroinnista. Siinä mitä tapahtuu sen lisäksi, että se oma tuote kehittyy, niin saadaan palautetta yleisöltä, mutta ennen kaikkea myöskin toimintaympäristö siinä ympärillä muuttuu. Ja kuka hyvänsä, joka lähti vaikka 3 vuotta sitten jotakin rakentaa Facebookin päälle applikaatiota, nyt pelisäännöt on määritelty kokonaan uudestaan. Ja jenkkifirmat Kaliforniassa käyttää sellaista termiä kuin pivoting, eli sitten aina niin kuin aika ajoin 3 kuukauden tai 6 kuukauden välein, niin pidetään tiimiä, pidetään enimmät osat vanhasta tekistä, mutta tehdään tämmöinen tietynlainen suunnanmuutos, jossa arvioidaan, että otetaanko kokonaan vaikka uusi bisnesmalli siihen käyttöön. Ja mä itse käytän tästä semmoista purjehdustermiä kuin kryssiminen. Se kuvaa aika hyvin sitä, että sulla olet menossa toki niin kuin vastatuuleen, mutta on yleinen suunta on selvillä, mutta tehdään näitä korjausliikkeitä. Ja se, missä kohtaa meillä on niin kuin jonkin verran haasteita täällä julkisessa rahoituksessa, että meillä on julkisrahoitus on hirveän pitkälti projektiluontoista, jossa etukäteen sitoudutaan pitkäaikaiseen suunnitelmaan, tehdään seuraavat 1,5 vuotta nyt busaillaan jotakin tekkistä, ja siinä suunnitelmassa pysytään vielä siinä vaiheessa, kun tiedetään, että tässä kohtaa on tapahtunut jo suunnanmuutos, ja sen takia pitäisi varmaan muuttaa jossain määrin näitä julkisrahoituksen instrumentteja. Petteri, onko sinulla näkemystä sijoittajan näkökulmasta tähän rahoitusdilemmaan? No, Suomessahan se, mikä on meidänkin firman iso mahdollisuus ja toisaalta ongelma Suomessa, että täällä ei ole enkelirahoittajia. Risto on yksi poikkeus, mutta jos miettii
Jorma myös. No Jorma myös, mutta jos miettii esimerkiksi web-sektoria. Alle ei, vielä. Joo, että Ja olen monta kertaa kiittänyt itseäni tästä viisaudesta. itse asiassa Niinpä niin. Siis enkelisijoittaminenhan on niin kuin usein, niin kuin, tämä nyt on vähän kärjistys, mutta niin kuin, se on enemmän rikkaiden harrastus kuin business kellekään. No mutta tavallaan monista eri syistä, niin Suomessa ei ole esimerkiksi henkilöitä, jotka olisi tehnyt ison exitin esimerkiksi web-firmalla ja nyt sitten sijoittaisi pieniä summia moniin firmoihin ja auttaisi niitä. Tämä on tavallaan aika tyhjä. Ja silloin se niin kuin valtion rooli, ehkä jos sille jotain roolia halutaan, niin se on se, että sen pitäisi itse asiassa sirotella pieniä rahasummia aika summittaisesti lähestulkoon joka firma, joka aloittaa, koska se oikeiden firmojen valitseminen on niin kuin melkein mahdotonta. Et esimerkiksi meillä on tosi tarkka fokus, meillä on kaikille yli 10 vuotta kokemus tältä alueelta, ja silti me joudutaan heittämään aika lailla arpaa, kun me valitaan niitä sijoituskohteita. Miten esimerkiksi Tekes tai joku vastaava pystyy valitsemaan, että nyt laitetaan tähän menestysideaan paljon resursseja. Et periaatteessa se, että sirotellaan vähän, katsotaan minne ne menee. Jos joku ei mene eteenpäin, niin ei rahoiteta eteenpäin. Et se on mun mielestä niinku tärkeää. Täällähän on paljon sellaista legendaa, että on Tekes-rahoitteisia firmoja, jotka aina vaan niinku elää eteenpäin niin valtion tukiaisilla eikä koskaan kuole, vaikka se olisi kaikille osapuolille parempi. Mutta alkuvaiheeseen niin sirotellaan sitä ja annetaan kaikkien kukkia. Yritetään saada enkeleitä tai enkelisijoittajia niin kuin insentivoitumaan sillä, että ehkä ne, kun ne laittaa itse rahaa, niin siinä on jotain kertoimia. Valtio voi laittaa vähän siihen päälle ja ehkä yksityiset voi ostaa ne pois. Eli se on tavallaan ehkä se rooli sille. Mutta kerro mulle nyt siis, jos tämä on todella kannattavaa puuhaa, jos sä sijoitat niin kuin 20 keissiin, niin sä voit jonkinmoisella turvallisuudella niin kuin laskea, että yksi niistä niin kuin tulee tosi menestyksessä, saat fyrkkas takaisin. Miksei yksityiset henkilöt, kuten minä tai muut, tähän sijoita? Siis miksi tähän tarvitaan valtiota? Mä en oikein ymmärrä sitä. Se on myös kulttuuriasia. Että no sijoituksethan on hyvin pieniä. Et jos olisit sijoittanut esimerkiksi meidän portfoliofirmoihin, niin olisit varakas mies tänään. Ainakin paperilla. Niitähän ei ole vielä eksitoitu. Tämä on hyvä juttu. Mutta sehän esimerkiksi ihan se niin kuin, niiden sijoitusten hoito, että jos on 20 pientä sijoitusta, se on raskasta valtiota siihen? Siis tämä kulttuuriargumentti, mä voin jotenkin hyväksyä, että okei, jos meidän kansassa on tämmöinen geenivirhe, että täällä ei haluta ottaa riskejä, niin valtio voi ehkä korjata sitä geenivirhettä, mutta jotenkin se ei kuulosta hirveän uskottavalta selitykseltä. No esimerkiksi Israelhan on kohtuullisen. Joo, siis näissä maissa, joissa siis tämä tapahtuu hirveän paljon puolustusbudjetin kautta, niin se argumentti muodostuu, ei se on jo totta, siis Israelissa ja Yhdysvalloissa hirveän suuri osa tästä on puolustusbudjettia, se tekee sen argumentin hieman vaikeammaksi, mutta okei. Ja Israelissa, vaikka siellä on tämä puolustusteollisuus ja 90% startupeista vaikuttaa, että ne on syntynyt jollain tapaa siellä valtion rahoilla ja siellä on hyvät mekanismit tuoda niitä keksintöjä kaupalliselle puolelle. Silti sielläkin rakennettiin aikoinaan tällainen niin kuin kiihdyttämöohjelma. Mutta se on selvä. Israel on sosialistinen valtio, joten niin kuin siellä tietenkin on tällaisia, mutta miksi meillä tarvitsisi olla? Nalle, valtiota tarvitaan katalysoimaan sitä muutosta, paikkaamaan niitä markkinapuutteita. Kun mä istun Sixten Korkmanin kanssa paneeleissa, mä aina sanon, että kiva, että täällä on 1 demari, mutta mä huomaan, että täällä on 5 demaria. Nalle, onko sun mielestä sillä tavoin, että jos tässä meidän järjestelmässä on puutteita, eli ikään kuin jotakin semmoisia kuivia maapläntejä, jossa ei kasva mitään. Ja sä oot varmaan, että valtio on hyvä niin kuin tulemaan sinne panemaan oikein paljon lannotetta. Ei, jos jonkun nyt pitäisi kastella sitä kuivaa maaplänttiä, niin valtio on hyvä kandidaatti siihen. Kastelee. Siinä täytyy panna lannotetta. Joo, laitetaan lannotetta siihen myöskin. Valtio. Ja tavoitteena se, että sinne ei tarvitse enää valtion toimesta laittaa yhtään mitään vähän ajan kuluttua. Tästä syystä kiihdyttämöohjelma, joka perustettiin hiljattain, on mielestäni hyvä esimerkki. Suomessa ei ollut oikeastaan yhtään kiihdyttämöä. Muuta kuin tällaisia yliopistojen kylkeen rakennettuja institutionaalisia kiihdyttämöitä. Mutta kerro mulle, miksi... Nalle, odota hetki. Risto, Nalle. Tämä ei ole se argumentti, vaan se argumentti on, miksi sä et kiihdytä sitä plänttiä. Miksi sä et kiihdytä sitä? Jos se kerran on niin hirveän hyvä idea, että siihen pitää saada jotain kasvamaan sille työlle pläntille. Koska se ei ole mun pläntti. Sä voit ostaa sen, se on ihan arvoton, se ei maksa mitään se pläntti, kun siinä ei kasva mitään. Joo, me puhutaan nyt semmoista pläntistä, jota ei omista kukaan, eli tämmöinen abstrakti
kasvuyrittäjyyspolun yksi vaihe. Se varmaan, Ei että toi sitä auttaa omista tätä kukaan. argumenttia, toi abstrahointi. Onko tämä nyt sofistiikkaa vai puhutaanko me tästä mä yritän asiasta? kysyä, miksi helvetissä siinä tarvitaan valtiota. Koska Onko kukaan Suomessa- muu ei tee mitään. Mutta Kenelläkään ehkä muulla ei kukaan ole muu ei sitä tee insentiiviä. mitään, siksi että siellä ei kannata tehdä. Okei. Kuuntele nyt tämä asia, mitä mä oon yrittänyt Okei. sanoa sulle. Tämä kiihdyttämöohjelma oli erittäin hyvä esimerkki. Suomessa ei ollut kiihdyttämöitä. Ainoa, mitä valtion tarvitsi tehdä, oli se, että nimitettiin tämmöinen pieni ohjausryhmä, jota mä itse puheenjohdin. Ja me Nyt se alkaa pistettiin- tulla selvä. Me pistettiin maailmalle tieto siitä, että nyt voi kiihdyttämötiimit ilmoittautua. Ja me valitaan teistä parhaat. Ja sitten me annetaan teille tämmöinen leima otsaan, että te olette Vigo kiihdyttämö ja juuri mitään muuta me ikävä kyllä ei voida antaa, koska ei valtio suostu antamaan juuri mitään muuta. Mutta saatte sen leiman otsaan. Ja me saatiin valtava määrä hakemuksia, sarjayrittäjiä, kansainvälisen uran tehneitä yrittäjiä, hyviä ihmisiä, joita istuu tässäkin rivissä nyt 2 kappaletta. Ja he lähti perustamaan kiihdyttämöitä, osa heistä on nyt nostamassa fundeja, täysin yksityistä toimintaa, valtiolla ei ole mitään tekemistä sen kanssa, mutta valtio katalysoi sen. Mutta mitä Laittoi tämän valtio pallon teki? Kerro nyt, liikkeelle. mitä valtio teki tässä. Se Tämä oli sun komiteas, siinä oli jotain jengiä mukana, te ette antanut fyrkkaa, vaan leimasitte jonkun otsaan. Kerro, mitä valtio teki tässä? Valtio laittoi tämän liikkeelle. Tämä oli, Ja se aloitekaan, sä et keksinyt tämän itse, vaan tämän En. keksi niin kuin Stefan Wallin vai? tämä oli työ- ja elinkeinoministeriön aloite. Mauri Pekkarinen keksitään. Mä en tiedä, keksikö Mauri tätä. Sä voit Mä vaan kysyä vähän häneltä. Risto. Mä uskoisin koska tahansa sun tarina, josta olisi ollut sun se oli idea. siitä huolimatta hyvä idea, vaikka Mauri olisi sen keksinyt. Okei. Siis se, Nalle, mä olisin pyydettyäni, tuolla jaetaan puheenvuoron. Jorma, sä oot aina ollut formalisti ja sä oot edelleen formalisti. Meillä on kullakin tapa, jolla pyritään saamaan puheenvuoron. Eli mä olisin palannut tähän aikaisempaan pointtiin tästä kulttuurieroista ja kulttuuritekijöiden vaikutuksista, koska mä uskon siihen itse, että ne on erittäin suuri se vaikutus, mikä sieltä kautta tulee. Tämä Israel-esimerkki ei ole ollenkaan huono sillä tavalla. Mä oon jonkun verran siellä matkustanut ja yrittänyt paneutua siihen problematiikkaan, että mistä ihmeestä johtuu, että Israel on Suomen kokoinen maa suurin piirtein, edellytykset, ymmärrys siitä, että tämä tapahtuu koulutuksen ja aivotoiminnan kautta, kun ei ole luonnonvaroja tai rikkauksia, on vähän luonnonvaroja, mutta niitä on niukasti. Niin Israelissa on tällä hetkellä 83 startuppia, tai pienyritystä, jotka on Nasdaqissa listattu. Ja ne on ihan pieniä, no, vähän muuta kuin 83. Suomessa ei ole yhtäkään. Ja Ruotsissakin on mitä 89, sen verran ehkä. Ja sitten kun menee Israeliin, juttelee heidän kanssaan, niin he toteavat, että joo, on tämähän aika hieno juttu. Mutta kyllä meille todellinen ongelma on se, että kun ne on olleet 5 vuotta siellä Nasdaqissa, niin sitten ne myydään pois. Ja se yrittäjä toteaa, että kiva juttu, tuli kaseerattua. Se, mitä me tarvittaisiin, on niin kuin Nokian tapainen, niin tämmöinen niin kuin iso yritys, kavereita, jotka uskaltaisi kasvattaa, olisi pitkäjänteisesti. Ja heille on aito ongelma se, että siinä jotenkin siinä kansakunnan genressä on semmoinen, että perustetaan se yritys, mutta sitten siinä ei ole pitkää teollista traditiota siinä maassa niillä ihmisillä, jolloin se on ikään kuin kaupanteon väline sitten, ja se Nasdaq on siinä ikään kuin se vehicle, jota kautta se tehdään. Ja tästä on moni israelilainen puhunut. Ne on yrittänyt etsiä niitä keinoja, joilla ne voisi tehdä niistä keskisuuria tai suuria. Checkpoint, joka on mun ymmärtääkseni suurin, niin ei ole kovin suuren suuri. 150-200 miljoonaa liikevaihto. Paljon enemmän. On miljardi 2. Ai se on hyvä. Hyvä. Ja Suomessa taas meillä on aivan toisen tyyppisiä kulttuuritekijöitä. Meillä on uusperustunta, vaatimatonta, tarvitaan näitä kastelukannuja. Mä en tiedä, onko ne valtiollisia kastelukannuja vai yksityisiä. Kummatkin kelpaa, kun ne on oikealla asialla. Ja ne eivät luo
pysyviä yritystukimekanismeja. Siitä mä olen huolissani. Mä olen käyttänyt muutaman puheenvuoron pysyvistä yritystuista, miten vahingollisia ne on, koska ne luo semmoisia aivan merkillisiä turvallisuusmekanismeja, joita meillä on kansantaloudessa muuallakin kuin IT:ssä, aivan erityisesti muualla. Ja mä oon sanonut niin kuin turpiini siitä, että niin kuin väärin puhuttu, että meillähän pitää olla yritystukia. Ja siitä mä en ole eri mieltä, mutta siis, että pysyviä mekanismeja ei saa luoda näiden Tekesin ja muiden kautta. Se on niin kuin hirmu oleellinen. Nämä kulttuuritekijöillä on vaikutuksia. Mä luulen, että me Suomessa tarvitaan näitä kastelukannuja, oli ne sitten Stefan Wallinin tai Pekkarisen kädessä. Tiina, ole hyvä. Joo, siis mun mielestä toi on erittäin mielenkiintoinen kysymys, että miksi ei yksityiset voisi rahoittaa näitä pieniä firmoja enemmän. Että siis se, mitä mä oon niin sille yleisesti seurannut medioissa tämmöistä on, että usein sijoittajilla Suomessa ei välttämättä ole täysin niin ymmärrystä siitä, mitä netissä tapahtuu. Sitten ne sijoittaa johonkin yritykseen, jossa hirveätä hypetystä, mutta siitä se tuote on ihan läpilaho. Ja sitten se kysymys on, että pitäisikö se valtion tuki sitten vaan olla sille ihan alkuvaiheessa, kun tehdään niin tämmöisiä kokeiluja ja sitten voidaan tehdä siitä joku demo, mitä sitten voisi näyttää jolle sijoittajalle, että katso nyt tässä se toimii, näin se tulee tekemään fyrkkaa. Mutta en mä tiedä, että miten niin semmoisia ihmisiä, joilla on rahaa, voi niin kouluttaa siihen, että ne huomaa hypetyksen ja oikean tuotteen eron. Tähän väliin otetaan hetkeksi aiheesta katkaisu ja vaihdetaan aihetta. Eli Vili, tiedän, että perustit ensimmäisenä opiskeluvuonna Helsingin yliopistolla niin Hybrid Graphics ja 13 vuotta myöhemmin se myytiin sitten 30 miljoonalla eurolla niin Nvidialle. Niin voisitko kertoa tästä ihan alkuvaiheesta, kun paljon puhutaan kasvuyrittäjyydestä tässä maassa. Paljon puhutaan siitä, että me tarvitaan kasvuyrityksiä ja tarvitaan kasvua, mutta tuntuu siltä, että kukaan ei oikein osaa nimetä näitä kasvuyrityksiä, eikä kukaan oikein tiedä, mitä ne oikeasti on. Niin voisitko kertoa ihan alusta Hybrid Graphicsin tarina? Niin siis lyhyesti. Mehän ei missään nimessä luotu Hybaa kasvuyrityksessä, vaan se firma luotiin sitä varten, että me päästiin tekemään tietokonegrafiikkatekkiä. Suomessa ei ollut sillä alalla yhtään työpaikkaa, ala ei voinut myöskään opiskella yliopistossa. Itse asiassa ei voi tänäkään päivänä, mikä on mun mielestä aika huikea häpeäpilkku. Ja siellä ainoa keino oli tehdä juttuja itse. Ja siis mehän ei siis ymmärretty liiketoiminnasta yhtään mitään. Eli se oltiin niin kuin kasa nuoria pizzalla ja kokiksella eläviä häkkereitä. Ja silleen meillä menikin tässä koko 90-luvulla aika pitkälti. Ja se on hämmästyttävää, jos vertailee näihin päiviin, niin näinä päivinä niin kuin yksikään startup ei, niillä on minkäännäköisiä niin kuin mahdollisuuksia kikkailla vuosikausia, busailee jotain hyvää koodia ja vääntää, vaan kyllä nykyään joutuu menemään niin kuin kansainvälisille markkinoille välittömästi. Ja se oikeastaan se, niin kuin, tässä on muutama henkilö läsnä, jotka on omalla tavallaan vaikuttanut siihen, että miten meistä tuli kasvuyrittäjä. Eli yksi tunnettu suomalainen matkapuhelinvalmistaja 2001 otti meihin yhteyttä ja tiedusteli, että olisiko mahdollista tuoda 3D-grafiikkateknologiaa matkapuhelimiin. Ja me tehtiin tutkimusprojekti tämän puitteissa ja todettiin, että joo, se on A mahdollista ja B, se on julmetun hyvä idea. Ja me ryhdyttiin selkeän kasaamaan tätä teknologiaa, lisenssoimaan sitä matkapuhelinvalmistajilla. Ja se, että me pystyttiin silloin rakentamaan sitten nopeasti, hyvin nopeata vauhtia kasvanut firma, on sitten taas osittain Riston ansiota. Eli siinä saatiin sitten kovan luokan suomalainen pääomasijoittaja Nexit Ventures laittamaan juuri siinä oikeassa kohtaa se tarvittava 1 miljoona euroa firmaa sisään. Ja sittenhän muutama vuotta myöhemmin myytiinkin firma Jenkkeihin. Yksi syy, miksi se myytiin Jenkkeihin, että täällä Suomessa ei niin kuin luontevat ostajat, kuten vaikka Nokia tai tällaiset, ei yksinkertaisesti osta suomalaisia kiskoja. Ja meiltä puuttuu täällä hyvin pitkälti myöskin exit-markkinat. Tästä täytyy sanoa, että esimerkiksi Googlen strategiahan on, että he ostaa yhden yrityksen suurin piirtein viikossa. Niin Jorma Ollila, että niin kysymyksenä, että onko se jotain erityistä syystä, että Nokia ei osta erityisestikään suomalaisia startuppeja? Ei se mitään corporate policya ole. Jos se on kiinnostavaa, niin harkitaan ostamista. Ei, mikä ihme. Yrityksen niin kuin perusolemukseen ei kuulu tämmöinen Cisco Google-mainen tapa, että teknologiaa jatkuvasti ostamalla hankitaan. On monia yrityksiä, isoja IT-alan yrityksiä, ICT-alan yrityksiä, jotka toimii täsmälleen samalla tavalla. Tämä on pikkusen yrityskulttuurikysymys.
ja nokialainen DNA lähtee pikkusen toisen tyyppisestä, mutta eihän se vieras ole se ostamisajatus. Mutta se ajatus, että ikään kuin Nokia on suomalainen, siihen niin kuin kuuluisi, että pitää säännöllisiä väliä ja nostaa suomalaisia, että ollaan niin kuin tässä mielessä hyvän tekijä. Se on kyllä tosi kaukana niin kuin filosofista, että sitä niin kuin vierastettaisiin, mutta ei ole koskaan ollut semmoista periaatetta, ettei suomalaista voitaisi ostaa. Muutoinkin ollaan liikkeellä aika harvoin, että se on yksinkertaisesti tulee sitä kautta. Selvä. Jos siirrytään takaisin tänne enemmän kansantalouden puolelle, Angry Birdsin kehittänyt Rovio, jonka kaikki varmasti täällä tietää, nosti hiljattain yli 30 miljoonaa euroa rahoitusta ulkomaisilta pääomasijoittajilta. Kai Head, Rovion hallituksen puheenjohtaja, totesi viime perjantain Talouselämässä, että Rovio suunnittelee nyt myös listautuvansa New Yorkin pörssiin 2 vuoden sisällä. Miten tällaisten pääomaruiskeiden vaikutus, millainen se on meidän maamme taloudelle? Tähän varmasti Nalle osaa vastata. No mä kytkisin ne mielellä yhteen tuon osin, mitä Jorma sanoi ja mitä sitten tuli täällä muutenkin todettu, että jotenkin tämä suomalainen, ja ehkä tämä vähän menee Jorma sun kommentti jos vastaan, sä tiedät, mä oon lyhytjänteisempi suhtautumisessani talouteen. Mä luulen nimittäin, että on äärimmäisen tärkeää se, että ihmiset saa tehdä fyrkkaa. Eli että ne saa realisoida sijoituksensa, siirtää ne sijoituksensa ehkä jonkun handuun, joka osaa niitä paremmin hoitaa. Koska tämä on myös sellainen juttu, että niin kuin se startup-yrittäjä ei välttämättä ole sit se paras 100 miljoonan euron liikevaihdon niin kuin firman pyörittäjä ja niin edelleen ja niin edelleen. Siksi mun mielestä, jos mä otan enemmän taloustieteilijän niin kuin suhtautumisen tähän, niin tähän markkinatalous luo tähän eräänlaisen automaattisen työnjaon. Ja tämä automaattinen työnjako tapahtuu sitä kautta, että kun niin kuin ihmisille bidataan tarpeeksi korkea joko niin kuin listautumishinta tai myyntihinta tai mikäli joka tapauksessa osittain tai kokonaan irtaantuakseen tästä, niin sitä se kannattaa harkita ja sitä kannattaa harkita ja itse asiassa se on luonnollinen osa tästä markkinatalouden toiminnasta. Itse asiassa yksi suuri, kun me puhutaan paljon kulttuurista täällä, niin mä luulen itse asiassa se suuri probleema suomalaisessa kulttuurissa on itse asiassa vaurastumisen niin kuin jonkinlainen pelko tai sanotaan paheksunta. Siis se tosiasia, että jos sä myyt firmas 3 vuoden jälkeen ja susta tulee sarjayrittäjä, niin kuin sä sanot, niin siihen itse asiassa liittyy jotain kielteistä. Mä luulen, että on äärimmäisen tärkeää se, että me voitaisiin kehittää myöskin irtautumismarkkinoita kotimaisesti, pohjoismaisesti, eurooppalaisesti tai Yhdysvalloissa, mä en siitä suuremmin välitä. Mä luulen, että se on erinomaisen tärkeää meidän koko taloudelle se, että nämä irtaantuneet yrittäjät jää jäljelle tänne ja keksii uusia asioita, alkaa toimia, käytän nyt tätä toista vastenmielistä sanaa, bisnisenkelinä tai uusina entreprenööreinä, minkäs minä tiedän. Mutta se on se tärkeä juttu, että kun sä oot tehnyt fyrkkaa, niin sä sitten ehkä viitsisit myöskin jäädä tänne ja sijoittaa sen fyrkan niin kuin eteenpäin Suomeen. Kaikki veroratkaisut, joita nyt ajetaan, ajaa päinvastaiseen suuntaan. Ja tämän koko niin kuin keskustelun eteenpäin vieminen poliittisessa keskustelussa, että me tarvitaan kapitalisteja, me tarvitaan pieniä teknologisesti niin kuin motivoituneita kapitalisteja, me tarvitaan suuria finanssikapitalisteja, me tarvitaan ihmisiä, jotka osaa sijoittaa fyrkkaa, koska tämä maa ei kehity minnekään ilman pääomasijoittajia. Mä oon 100% samaa mieltä Nalle. Mä oon vaan industrialisti ja mua kiinnostaa, että me saadaan niin kuin pitkän aikavälin johdonmukaista duunia ja sitä kautta syntyy niin kuin kasvavia yrityksiä, myös keskisuuria ja vähän suurempia. Ja mulla ei ole mitään sitä vastaan, päinvastoin. Jengi tekee fyrkkaa, ne kaseeraa silloin, kun ne parhaaksi näkee. Musta vaan, mä en ollenkaan niin kuin oivaltanut, kun mä ensimmäisen kerran vuonna 2001 menin sinne Israeliin juttelemaan. Silloin niitä oli muuten 43 niitä Nasdaq-yrityksiä. Nyt niitä on 83, 10 vuotta myöhemmin. Se on tosi mielenkiintoista. Ja mä en ollut ollenkaan oivaltanut, että heille se oli niin kuin murhe. He niin kuin miettivät, että miten tämä ei voi olla niin kuin trading-aktiviteettia. Että tässä täytyisi saada niin kuin tämmöinen industrialistinen logiikka. Ja musta itse asiassa se mikä kaikista tästä on niin kuin se synteesi, niin täytyy olla se, että mä luulen, että yhteiskunta on kaikkein terveimmillään, kun meillä on hyvä balanssi näitä kahta. Tai mä voin pukea sen vielä kauniimpiin sanoin. Suuren ajattelijan Mao Zedong sanoin,
Kerro lisää. Antakaa tuhansien kukkien kukkia. Petteri, Pitää sen verran sanoa, että kun itse on ollut, ei nyt ihan niin kauan kuin Vili, mutta 14-15 vuotta yrittäjänä, mä en ole koskaan nähnyt yrittäjää, joka olisi välittänyt niin kuin Suomen veroprosenteista tai tällaisista asioista mitään. Et se ei ainakaan niin kuin estä yrittäjäksi lähtemistä. Varsinkin joku pääomavero. Itse asiassa mulla on tarina kertoa sulle. Mulla oli viime viikolla yksi jengi, niillä on hirveän lupaava teknologia. Ne oli se kertomassa siitä, koska joku yhteinen kaveri oli sanonut, menkää puhumaan. Ja sitten mitä mun neuvoni heille oli muun muassa se, että kun te nyt vielä, teillä on tämä teknologia, mutta sen verotuksellinen arvo ei ole paljon mitään, niin kattokaa nyt huolella tässä alkuvaiheessa läpi, koska tämä voi tuottaa teille hirveän paljon rahaa, minne te sen yhtiön perustatte. Ja näin tekee joka ikinen vastuullinen neuvonantaja siinä vaiheessa. Sitten se on tylsä juttu, jos sä jäit tänne Suomeen, mutta se on sitten sun probleemasi. Mun neuvo olisi ollut, että älä hukkaa aikaa tuohon. Niin Tämä oli vähän isompi organisaatio, se oli niin lähellä jo, että siellä oli jopa juristeja läsnä. Älkää hukkaa. Nalle, annetaan kaikkien kukkien kukkia ja myös niiden startup-yrittäjien, jotka ei mieti sitä veroprosenttia. Niitä on aika paljon, mäkin olen tavannut. Niitä on joo, mutta se on semmoinen jännä matemaattinen prosessi, että toisella kierroksella niitä on niin kuin vähemmän ja vähemmän. Loppujen lopuksi Pitää paikkansa. Se on juuri näin. Ekalla kierroksella kukaan ei mieti sitä. Siksi Mandatunkin oli suomalainen yhtiö. Vili, tässä vaiheessa on pakko vielä palata suhun, että sitten kun se myytiin se Hybrid Graphics 30 miljoonalla, niin mihin se raha oikein meni? Tämä meni intimiteettisuojan taakse. Mihin se raha meni? Eli siis merkittävä osa siitä meni sijoittajille, mikä oli tietenkin ihan oikein, koska he olivat kantaneet siitä merkittävän riskin. Ja sitä kautta, kun sijoittajat saa fundinsa onnistumisia, niin tästä tapauksessa, että Nexit onnistui myöskin oli muutama muu onnistunut portfoliofirma niin keräämään sitten uudemman fundin ja sijoittamaan lisää rahaa jälleen kotimaisiin teknologiafirmoihin. Meillä perustajat, jotka oli tehnyt pitkän päivätyön, me siinä tehtiin 12 vuotta hommia niin kuin hyvin pienillä palkoilla, saatiin korvaus, kuten myös kaikki työntekijät, joilla oli jonkinlaiset niin kuin optiojärjestelyt siellä olemassa. Verottaja ja siis Suomen valtio sai merkittävän potin tuosta. Ja se, mikä mun mielestä on sitten hyvin tärkeää, on, että mitä sille rahalle tapahtui, mikä näille perustajille jäi. Eli me ollaan kaikki niin kuin joko lähdetty uudelleen yrittämään rakentamaan uusia tekkifirmoja tai toimimme bisnesenkelinä tai sijoittajina ja sparraajina startupeissa. Mä oon niin kuin julmetun ylpeä siitä, että mitä siitä on saatu aikaiseksi. Mä laskeskelin jossain välissä, että siitä taitaa tällaisia hybridin lehtolapsia tai lapsia, niin 14 firmaa kaiken kaikkiaan, mitä on syntynyt. Ja mä oon kaikkien ylpein siitä, että yksikään meistä ei mennyt korporaation töihin. Mutta nyt kun katsotaan tätä yleisöä, niin meillä rupeaa aika olemaan lopussa. Niin meillä on yleisöön kutsuttu poliittisia päättäjiä, elinkeinoelämän vaikuttajia, päättäjiä siltä puolelta, opiskelijoita, tutkijoita, yliopistojen edustajia ja muita. Niin haluaisin nyt kullekin näistä ryhmistä niin tältä paneelilta antaa viestin. Lähdetään vaikka liikkeelle siitä, että täällä on poliittisia päättäjiä. Mitä Suomessa pitäisi tehdä, että tänne syntyisi työpaikkoja? Täällä puhuttaisiin työllistämisestä, ei työttömyyden tukemisesta. Tehkää Suomi kilpailukykyisemmäksi. Miten? Laskemalla verotusta. Paljon muuta ei ole tehtävissä. No, mä ehdottaisin seuraavanlaista toimenpidettä. Että muutamat keskeiset poliitikot, miettikää keskenään ne, ketkä on keskeisiä, ja ottakaa semmoinen 5-6 ihmistä koolle, samanlainen joukko talouselämän ihmisiä, istutaan alas ja mietitään, miksi suomalaiset yritykset eivät investoi tällä hetkellä Suomeen. Suomessa ei kukaan investoi oikeastaan Suomeen tällä hetkellä. Ja sen jälkeen, kun on katsottu oikeasti totuutta silmiin, niin sen jälkeen ruvetaan toteuttaa niitä välttämättömiä muutoksia, jotta saadaan aikaan investointeja Suomeen suomalaisten yritysten toimesta. Ja nyt Jorma sanoi, mikä on se välttämätön muutos. Se lähtee verotuksesta, se lähtee kasvupolitiikan keskeisten parametrien tukemisesta. Se ei ole ainoastaan verotus, se on myöskin monia muita asioita. Tiina, olisiko sulla viesti kaikkein varsimman vaiheen yrittäjänä?
Siis kenelle mitä? Varhaisen vaiheen yrittäjänä Suomen päättäjille. For the people who decide or the people who are actually doing the Political decisions. Siis mä sanoisin, että tämmöisiä ihan pieniä yrityksiä voisi kohdella hieman eri tavalla kuin isoja yrityksiä, esimerkiksi palkkaamisen suhteen ja tämän niin kuin kaikin alviseurannan ja kaikki muut raportointi, mitä pitää tehdä, kun haluaa vaikka pistää pystyyn jonkun standin, joka myy niin kuin omenoita, niin jos haluaa sinne pistää jonkun tyypin myymään flyereita, niin, tai siis antamaan flyereita ulos, niin sekin on aikamoinen prosessi. Mulla on sanottu koko ajan, että etsi ihmiselle, jolla on toiminimi, niin se ei mun mielestä ole semmoinen hirveän hyvä merkki. Onko muilla panostella poliitikoille viestiä yritystuista tai muista aiheista? Mun mielestäni kannattaisi tätä pääomaketjua katsoa kokonaisuutena. Pääomaketjulla mä tarkoitan sitä ketjua, joka alkaa idean rahoittamisesta, bisnesenkelien toimesta. Se on isämaallista työtä, se pitäisi myöskin poliitikkojen tunnustaa, että se on isämaallista työtä. Me saadaan enemmän, saadaan allekin bisnesenkeliksi. Siitä sitten eteenpäin aina VC tai kiihdyttämöihin, VC:ihin, private equity playereihin, listautumismarkkinaan. Kuinka monta uutta yhtiötä Helsingin pörssiin on listautunut viimeisen 3-5 vuoden aikana? Siellä ei ole ihan uusia yhtiöitä oikeastaan yhtään. IPOn tehneitä. Talvivaarakin tuli Lontoon kautta. Se tuli Lontoon kautta. Ei ollut IPO Helsingissä. Jotkut tikkurilat, vanha yhtiö. Et ei todellakaan monta. Tukholmassa 90. Ja nekin pitää sitä varsin vaatimattomana. Tämä koko ketju on jossakin määrin rampautettu. Siellä on semmoisia low hanging fruits, joita voitaisiin tehdä aika helposti. Pieniä toimenpiteitä, jotka auttaisivat, ne katalysoisi. Ja yksityinen sektori hoitaa homman ennen kuin Nalle ehdit sanoa mitään. Yksityinen sektori rakentaa kestävän pohjan sitten sille pääomaketjulle, mutta valtiota tarvitaan katalysoimaan. Petri. Ehkä sellainen viesti, kun mä huomaan, että täällä on korkeakoululta tai kouluilta väkeä, niin tavallaan antakaa niiden innovaatioiden valua pois sieltä koululta. Et se, että rakennetaan venture-organisaatioita korkeakoululle ja muuta, se on ihan turhaa. Tai ei turhaa, mutta että siinä pitäisi virtaviivastaa se, että ne tutkijat saa lähteä niiden kanssa, koska se pelkkä idea ei tosiaan ole juuri minkään arvoinen. Mutta se, että siihen rakennetaan jotain estettä, että se idea lähtee sieltä ja se kaupallistetaan, niin se on ihan turhaa. Että ei ne organisaatiot auta niitä ideoita. Toinen viesti sitten tietenkin, mä myönnän, että veroja pitäisi laskea, että se on merkittävä juttu, että seuraavan firman, kun mä myyn, niin mä haluan maksaa 22% sijaan 21% veroa esimerkiksi. Vaatimaton tavoite. Se muuttaa asioita. Seuraavaksi täällä on myös paljon mediaa paikalla. Mitä te haluatte sanoa median edustajille? Aloitetaan vaikka Vilistä. Niin, mun mielestä olisi ihan mahtavaa, jos media etenkin suomalainen talousmedia alkaisi vakavissaan seuraamaan startuppeja ja kasvuyrityksiä. Nythän tässä helposti käy niin, että osoitetaan vain luvut ja tarkastellaan vain lukujen valossa, niin ei se Angry Birdsin 30 miljoonan sijoitus sitten tunnu missään sitten verrattuna, katsotaan suurimpien pörssifirmojen liikevaihtoa tai muuta. Että startuppeja pitää ilman muuta arvioida startuppien kriteereillä ja ymmärtää se, että mikä niiden vaikutus tulevaisuudessa tulee olemaan. Ja siinä mielessä joku, sanotaan just se, että Accel ja Atomico, yhdet parhaista eurooppalaista fundeista sijoittaa 30 miljoonaa, aivan kosmisen huikea juttu. Ja mä oon aika hämmästynyt, että se ei ole ollut niin kuin, ykkösuutisena. Nalle. Siis jos me ollaan yhtä mieltä siitä, että verotuksen ohella tässä on yksi toinen probleema, ja se on jonkinlainen niin kuin kulttuuri, siis jonkinlainen tämmöinen yhteinen nimittäjä siitä, että suomalaiset ei oikein niin kuin halua ryhtyä tähän tuon hommaan semmoisella vauhdilla, kun monasti toivoisi tai muualla, niin tietenkin medialla on keskeinen vaikutus siihen. Jos joku muokkaa suomalaista kulttuuria, niin se on media. Se on lähes määritelmällisesti totta. Jos te tekisitte yhden uuden vuoden lupauksen, että käyttäisitte sanaa menestys useammin kuin sanaa öky, koska siis se, että jos joku menestyy Suomessa, niin se on niin kuin ihan varma, että sen ensimmäisen talouselämän artikkeli, jossa sanoi, kyllä on menestynyt, sen jälkeen tulee niin kuin 15 artikkelia kevyemmässä mediassa, jossa niin kuin sanottu sana öky vilisee aika useasti.
ellemme me saa enää rakentaa edes pienen mittakaavan sankareita niistä ihmisistä, nuorista ihmisistä, jotka rakentaa menestystä, tekee niin kuin uutta isänmaan ja sen talouden eteen, ei tästä mitään tule. Tästä ei vaan tule mitään. Risto. No, 2 asiaa. Meillä on lukuisia esimerkkejä suomalaisista pienistä kasvuyhtiöistä, joista on ensimmäiseksi kirjoitettu Timessa tai New York Timesissa tai jossakin muussa maailman mediassa. Ja sen jälkeen suomalainen media löytää nämä yhtiöt. Miten tämä on mahdollista? Jos silloinkaan. No kyllä ne sitten löytää. Okay. Ne lukee näitä lehtiä, ne toimittajat. Tiina. Toinen asia, joka liittyy siihen kannustavuuteen. Ajatellaan vaikka bisnesenkeleitä. Me halutaan, että suomalaiset vuorineuvokset lähtisivät sijoittamaan alkaviin yhtiöihin. Mistä on syntynyt se käsitys, että vuorineuvoksilla on rahaa? Ei ne muuten voisi viettää niin paljon aikaa metsästämässä. Se tehdään firman piikkiin. Sorry. Risto, Ei muuten yrittäjävetossa firmoissa tehdä firman piikkiin. Ainakaan muut kuin se yrittäjä itse. Mutta se kannustavuus sille, että rakennetaan jonkunlainen julkinen upside sille, että jos sä lähdet ikään kuin paljon saavuttaneena mukaan riskialttiiseen yhtiöön, niin media ei katsoisi sitä mahdollisuutena ampua sitä kaveria alas, kun se kuitenkin epäonnistuu. Näissä riskiyhtiöissä, riskisijoituksissa on aina riski ja se pitäisi hyväksyä. Se voi epäonnistua, mutta silti on hieno juttu, että joku näistä paljon saavuttaneista ihmistä lähtee siihen riskiin mukaan. Se on isänmaallista. Tiina, ole hyvä. Niin, mä haluan yhtyä täysin tähän statementiin, että Jenkeissä uutisoidaan suomalaisista yrityksistä enemmän kuin Suomessa. Haluan heittää esiin, että esimerkiksi Secret Exitin Zenbound sai Apple Design Awardin, se sai monta muutakin palkintoa ja mä en ole ainakaan siitä Suomesta mitään kuullut. Mutta mä oon kuullut myös, että toimittajat pelkää sitä, että ne ei halua kirjoittaa firmasta, koska entäs jos se menee konkkaan, tai entäs jos siitä ei tulekaan seuraava iso Google. Ja mun mielestä siinä on kyllä sellainen kultainen keskitie, että Jenkeissä etsitään niinku sitä what's the next big thing, ja siellä niinku otetaan oikeasti omakseen se idea, että niinku, hei, mä olen se, joka löysin ne eka. Ja sitten sun ei tarvitse kirjoittaa siitä yrityksestä silleen, että niinku, tästä tulee seuraava Google Killer. Että sanot vaan, että tämä on tulossa, tämä vaikuttaa tosi jännältä, nämä asiat ehkä tulee olemaan haasteita. Ja niin kuin pidetään silmällä, että voi niin kuin tälleen neutraalistikin puhua näistä uusista yrityksistä, mutta sitten sä voit vielä sitten niin kuin vähän ajan päästä sanoa, että hei, mä olin se eka, I scooped the New York Times. Eikö se olisi kivempi kuin toistepäin? Vili, sulla oli kommentti. Tai ehkä tämä on se harvinainen tilaisuus, jossa taloustoimittajien pitäisi ottaa oppia urheilutoimittajissa, koska suomalaiset urheilutoimittajat hehkuttaa suomalaisia urheilijoita, vaikka me kaikki tiedetään etukäteen, että tulee häviämään. Opiskelijoille. Mikä on sanomanne opiskelijoille? Tässä on 1000 opiskelijaa edessä. Tässä puhutaan siitä, että Suomeen tarvittaisiin yrityksiä. Mikä on teidän viesti näille kaikille Älkää opiskelko 7 vuotta. Risto. Yrittäjyys on oikeasti hieno ura. Yrittäjyys on mahtava ura. Kokeilkaa sitä, katsokaa niitä mahdollisuuksia, tehkää siitä itsellenne todellinen vaihtoehto. Se ei ole enää urariski, niin kuin ennen vanhaan. Et esimerkiksi nyt Googlella pari vuotta olleena, niin sinne etsittiin yrittäjiä ja startup-yrityksissä työskennelleet ihmisiä. Et se oli, niin kuin, jokaisella oli tutkinto Harvardista tai MITistä tai jostain muusta, mutta se oli se, mikä erotti. Ne oli ollut yrityksissä, ne oli yrittelijöitä ja muuta. Et tavallaan se aika on jo ohi, että jos te haluatte kovimpiin firmoihin, niin se on itse asiassa kova juttu sieltä teidän CV:ssä. Itse asiassa kai voisi sanoa, että
kyllä se jatkotutkinnonkin voi suorittaa, mutta ei pidä sitten uskoa, että siitä on mitään hyötyä. Mutta se on ihan aidosti, siinä on yksi suuri hyöty jatkotutkinnossa. Se on just se, että ymmärtää, että siitä ei ole mitään hyötyä. Ja se tekee elämän paljon helpommaksi. Sitä ei kävele ympäri stadilla ja mieti niin kuin keskustalainen kansanedustaja, joka pyrkii keskustapuolueen puheenjohtajaksi, että niin kuin tarvitsisi suorittaa tohtorin tutkintoa, että mä voisin päästä siihen hommaan. Ja kertakaikkisesti kun ymmärtää, että itse asiassa maailma on kiinni yrittämisestä, maailma on kiinni siitä, että niin kuin yrittää luoda jotain fiksua. Ja se on helpompi tavallaan tehdä, jos ei kanna mukanaan turhaa tämmöistä niin kuin standard-kuvaa siitä, minkälaiset ihmiset on menestyjiä. Ja se on helpompaa, jos on suorittanut pois vähän tämmöistä turhaa tutkintokamaa siinä alussa. Ja totta. Tiina, ole hyvä. No, siis mä sanon sen, että ottakaa itse vastuuta oppiakseen niitä asioita, mitä te ette vielä osaa. Että nobody's gonna spoon feed you. Tai if they're doing it, then you're doing it wrong. Ja se toinen asia on, että niinku tässä Googlen aikakautena, jos sä oot silleen, että no mä haluaisin niinku että tämmöinen pitäisi olla olemassa, mutta kun en mä ole mikään koodari enkä suunnittelija ja tämmöistä, niinku, käykää googlettamassa ja opiskelemassa, että miten se tehdään, jos te oikeasti haluatte tehdä sitä, tai sitten olkaa hiljaa. Että... Yksi tärkeä juttu, että pitäkää huoli, että käytte ulkomailla opiskelemassa opintojen yhteydessä. Tämä on mielestäni kansallinen häpeäpilkku, että suomalaisille opiskelijoille tarjotaan enemmän mahdollisuuksia suorittaa osa opinnoista ulkomailla kuin suomalaiset opiskelijat haluaa ottaa vastaan. Se on mahtava mahdollisuus oppia, menette tekemään yhden lukuvuoden tai yhden lukukauden jossakin muualla. Ja aivan viimeinen kysymys. Eli tässä on nyt paljon puhuttu siitä, että mikä on tällä maan tilanne. Hyvinvoinnista ehkä ei niinkään paljon, se sivuttiin aika nopeasti. Mutta mitä te itse, kukin teistä, tekee sen eteen, että tästä maasta olisi 20 vuoden päästä olisi edelleen hieno maa asua? Aloitetaan vaikka sieltä ihan oikealta. Vili. Tällä hetkellä rakennan kasvuyritystä niin kovaa vauhtia kuin ikinä pystyn, että samaan aikaan käytän kaiken muun ajan kotimaisten startuppien sparraamiseksi. Ja siinä sivussa sitten sijoitan, minkä sitten kykenen loppuihin. Risto. Käytän noin 2/3 ajastani kasvuyrittäjyyteen ja Suomen hyvinvoinnin edistämiseen. Tästä tämä kasvuyrittäjyysosa on sijoittamista ja hallitustyötä ja sparraamista ja auttamista. Ja sitten se toinen puolisko on sitten vääntämistä noiden TEMin virkamiesten kanssa ja Tekesin ihmisten kanssa ja poliitikkojen kanssa ja Etelärannan virkamiesten kanssa ja kaikkien muiden kanssa, joiden pitäisi tehdä tälle asialle jotain. Tiina. Who am I addressing again? Mitä teet itse tämän asian eteen, että Suomesta tulisi hienoja yrityksiä tai taas hyvä paikka? Mä olin just miettimässä, että se, joka ehkä auttaisi monta ihmistä eteenpäin, olisi jos pistäisi semmoisen wikin pystyyn tai jonkun semmoisen paikan, johon voisi kerätä näitä ihan peruspieniä asioita, esimerkiksi, että paljonko se prosentti on, mitä mikä se on, kun lasku on myöhässä, kun joku ei maksa sulle, niin paljonko se prosentti, mitä sä vaadit siitä, sitten pitäisi olla. Tai tämmöisiä, niitä pieniä juttuja, jotka aina pistää ihmiset hesitate, että en mä nyt tähän voi lähteä, kun en mä osaa sitä sun tätä. Ja mun mielestä niitä oppii usein muilta ihmisiltä silleen ns. Kansantietona, mutta mun mielestä niistä voisi olla semmoinen ihan selkokielinen, että sulla on joku idea, mitä sä voisit nyt seuraavaksi tehdä, mitä sä tarvitset, mihin virastoon sä tarvitset, mitä papereita ja mitä niissä pitää lukea, tai suunnin piirtein, niin sitten saattaisi olla hyötyä. Nalle. Tietenkin mä käytän 3/4 mun aikani 3 toimitusjohtajan kanssa, varsin suurin yhtiön toimitusjohtajan kanssa yrittäen kertoa heille, että maailma ei ole sellainen kuin se on ollut. Se ei koskaan tule olemaan enää sellainen kuin mitä se oli ja että se tuleva maailma asettaa ihan toisenlaisia vaatimuksia heille. Ja että ja varsinkin hirveän paljon sitä, että heidän ei vaan pidä uskoa, että istumalla etujärjestöissä tai erilaisissa komiteoissa tai jotain muuta he saavat aikaan mitään järkevää. Meidän alalla teknologia ei muutu niin hirveän nopeasti, joten me ei istuta hirveästi rupattelemassa teknologiassa, mutta me puhutaan sitäkin enemmän siitä, mitä näitä yhtiöt voi tehostaa ja mitä voi löytää niin kuin suoremman tien kuluttajan luo.
Mä luulen, että näiden yhtiöiden ja monen muun yhtiön, meidän täytyy muistaa, että Suomessa on myös suuria yrityksiä ja niidenkin pitää selviytyä, jos Suomessa pitää tulla jotakin. Niiden yhtiöiden niin kuin tulevaisuudesta aika paljon on kiinni, varsinkin se yksi niistä, joka on metsäteollisuudessa. Mutta sen viimeisen neljänneksen, sen mä käytän tällä lailla. Mä istun suunnilleen joka päivä jonkun yleisön edessä, jossa 1/3 pitää mua ihan dunkkuna, 1/3 niin miettii, että miksi se tollainen on, ja ehkä 1/10 on samaa mieltä mun kanssa. Mutta mun mielestä se on kuitenkin tähdellistä. Jonkun täytyy tässä konsensuksen maassa sanoa, että se konsensus ei aina ole oikeassa. Että itse asiassa täällä on asioita, jotka pakko on ajatella vähän uusiksi. Se oli 15% alla. Ei, eikö se ollut 3/4 plus 1/4? Mun mielestä se tekee noin suunnilleen 1. Mutta kyllä siitä jää vähän yli. Petteri, ole hyvä. Mä käytän 4/4 ajastani, en 3, vaan 8 toimitusjohtajan kanssa. Ja yhteensä me ollaan sijoitettu 12 firmaan 15 kuukauden aikana. Ja me aloitettiin opettelemaan tätä sijoitustoimintaa silloin. Että jos nyt olettaa, että tämä vähän kiihtyy tästä, niin ehkä 5 vuoden kuluttua meillä on 50 firman portfolio, joka on maailmanlaajuisesti tunnettu. Meidän firmat on nyt kohta nostanut yli 30 miljoonaa rahaa ulkomailta ihan parhailta sijoittajilta. Että tavallaan me kiihdytetään vaan sitä, että tänne tullaan saamaan satoja miljoonia rahaa ulkomailta, tänne tullaan saadaan 10 hyviä firmoja, osa niistä kuolee, osasta niistä tulee F-Securen tai Rovion kaltaisia menestyksiä tai vielä isompia. Siihen se aika menee. Jorma. Joo. Mä käytän 3/4 ajastani 2 ison yhtiön lähinnä toimitusjohtajan kanssa pitääkseni huolta siitä, että nämä 2 yhtiötä selviää näistä karikoista, joista tänäkin iltana täällä on puhuttu. Ja niillä on tekemistä Suomen kanssa aika paljonkin. 1/4 mä käytän joskus tällaisiin seminaareihin. Tänään niitä oli 2-3. Tämä oli erikoinen päivä. Mutta mä edelleenkin opiskelen asioita, koska se pitää mielen virkeänä. Mulla on 5 startup-investointeja, joka on ollut fantastinen kokemus viimeisen 5 vuoden aikana. Hyvä ja huono. Kaikki on tullut nähtyä. Tosi hyviäkin. Ja tämä Suomi on siinä mielessä yhä läheisempi, että vaikka mä vietän 3-4 päivää viikosta ulkomailla, niin ikään kuin ne vektorit alkaa kääntyä kohti Suomea niin, että jos mä jäisin 70-vuotiaana eläkkeelle, niin kyllä se tapahtuu Suomeen ja se tapahtuu niin kuin Suomeen päin. Että mua todella kiinnostaa tämä maa, se, että miten se voisi pärjätä. Kiitos loistaville panelisteillemme Ville Miettinen, Risto Siilasmaa, Tiina Aspiala, Nalle Wahlroos, Petteri Koponen ja Jorma Ollila. Eli tässä nyt kiitämme loistavia panelisteja. Täytyy sanoa, että tässä on nyt aikamoinen suo tehtäväksi ja enää kaivetaan tekijää ja kuokkaa. Kuokat olivat kaupasta loppu, joten annamme työmiehen hanskat kullekin panelisteista, että siihen voi sitten kuokkaa tarttua, kun se jostain saa. Saatiin rukkaset. Ja ennen kuin tätä paneelia lähdettiin tekemään, niin meille joku sanoi, että Suomessa kiitetään aivan liian vähän, joten ottakaa mukava asento, nyt me kiitämme. Haluaisimme siis tässä vaiheessa kiittää ensinnäkin kaikkia niitä henkilöitä ja tahoja, jotka ovat viime viikkoina olleet viimeisen 5 viikon aikana niin tekemässä tämän tilaisuuden mahdolliseksi. Ensimmäiseksi heti panelistien jälkeen haluamme kiittää teknologiateollisuuden 100-vuotissäätiötä, jota ilman tämä tilaisuus ei olisi ollut ylipäätään mahdollinen näin lyhyessä ajassa. Kiitokset Mervi ja Jukka, olette olleet korvaamattomia aaltoessaan eri vaiheissa. Kiitos myös PricewaterhouseCoopers
Tekniska Föreningen i Finland ja Sini-tuotteet tuestanne tämän tilaisuuden järjestämiseen. Erityinen kiitos myös kaikille ylioppilaskunnille, Entrepreneurship Societyille ja muille opiskelijayhteisöille kautta Suomen, kun tulitte mukaan järjestämään tätä tapahtumaa. Tännehän tuli 9 bussilastisesta opiskelijoita 9 eri kaupungista Suomesta. Annetaan Kiitos. sille vielä aplodit. Kiitokset myös Tuulalle, Hannulle ja koko Aalto-yliopistolle jatkuvasta tuestanne aivan Aalto-ES:n alusta saakka. Kiitokset myös Arctic Startup, Elinkeinoelämän keskusliitto ja NetProfile. Aivan erityinen kiitos kuuluu kuitenkin Aalto-ES:n mahtavalle tiimille, joka on tämänkin tilaisuuden suunnittelemisen ja järjestelemisen takana. Ilman tätä osaavaa tiimiä Aalto-ES ei olisi yhtään mitään. Joustavampaa tiimiä saa etsiä. Ja lopulta kiitos myös Mikke, Patrik, Markus, Kristiina, Peter ja lukuisat muut, jotka ovat käyttäneet huomattavasti aikaanne tämän tilaisuuden auttamiseen ja muutenkin auttamiseen. Kiitos kaikille Garage-coacheille siitä, että olette olemassa ja autatte toimintaamme jatkuvasti. Ja erityinen kiitos teille, arvon yleisö, että tulitte tänään paikalle käyttämään iltaanne tähän tilaisuuteen. Kiitos. Mutta tilaisuushan ei pääty tähän. Te olette kaikki erittäin tervetulleet jatkamaan keskustelua salin ulkopuoliselle piazzalle. Siellä tila on käytössänne koko illan. Teillä on mahdollisuus jakaa mielipiteenne paperille, videolle sekä ActPointin kosketusnäytöille. Parhaat ideathan ovat usein yksinkertaisia ja toteutuakseen tarvitsevat lähinnä sen, että ne sanotaan rohkeasti ääneen. Kannustamme kaikkia osallistumaan. Ja tuosta Twitter-feedistä jäi lähinnä käteen, että joku laittoi, mä en ole itse hirveän hyvä sarkasmin kanssa, mutta laittoi, että tilaisuuden konkreettinen sisältö tulee varmaan niistä yrityksistä, jotka perustaa tuossa ulkopuolella. Sitä odotellessa. Onnea ja menestystä. Kiitos. Kiitos.